Onko se hyvin nyt? Joo, nyt on kaikki hyvin. Siinä on mikki. Nyt äkkiä menet sinne. Melkein ehittiin. Jep. Tervetuloa Kaupunki TV:n alumni-liveen. Laajasalon opisto täyttää 115 vuotta ja sen kunniaksi meillä on 115 minuuttia loistavaa viihdettä tarjolla teille. Minä olen Karoliina Nurmi. Ja mä oon Saaga Lehtinen. Neljässä päivässä me ollaan valmisteltu tällainen kunnianhimoinen 2 tunnin lähetys, meidän ensimmäinen monikameratuotanto. Meillä on tänään vieraana alumneja, jotka kertovat meille uratarinoitaan sekä muistoja Laajasalon opistosta. Ja ensimmäiset vieraat studiossa meillä on Esko Eerikäinen, Janne Lehmonen sekä Melina Mäkelä. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa. Miten menee? Hyvin menee. Hirveä kiire päällä koko ajan, mutta se on vaan positiivinen ongelma. Hyvin menee. Pysynyt terveenä, että se on ehkä tärkein asia. Mahtavaa. Todellakin hyvin. Suoraan melkein aamussa oikeastaan tänne paikalle. Kyllä se on vähän nostalginen fiilis suoraan sinne, mistä kaikki alkoi, niin ympyrä sulkeutuu aina, kun tänne tulee vähän käymään. Kiirettä pitää uusia asioita, mutta ihanaa kysymys, miten menee. Se on sellainen kysymys, mitä pitäisi kysyä enemmän itseltä ja läheisiltä. Se on totta. Herääkö jotain tiettyjä muistoja, kun tuutte tänne? Jotain flashbackkeja? No mä oon ite käynyt siis nyt sen valmistautumisen, tai silloin kun valmistunut sen aikana, mä oon käynyt sitä aika monta kertaa täällä. Ehkä vähän tsemppaamassa uusia opiskelijoita, ehkä vähän kertomassa siihen, että mihin on ryhtynyt. Mä oon pari kertaa ollut mukana aikaisempien kurssien alumni TV:ssä tai Kaupunki TV:ssä. Mut kyllä tänään aina kun tulee, aina kun tuohon pihaan ajaa, niin kyllähän se tietynlaisia muistoja tuo. Se tuo ehkä niitä muistoja, että silloin ehkä ajattelet, että okei, nyt mä oon valmis. Ja kuinka sä et ollutkaan niin valmis kuin mitä sä kuvittelit. Että se aina tuo sen muistoja. Ja sitten se, että kun tässä katsoo teidän touhuun ja jokaisella se hirveä into päällä, niin että sitten kuinka sitä niin kuin silloin itse pelkäsi, että mihin tämä tulee johtaa ja ylipäänsä johtaako se yhtään mihinkään, niin se oli ehkä ne päällimmäiset jutut, mitkä mulle tulee aina mieleen, kun mä tuun tähän. Joo, kyllä mäkin huomaan jotenkin sen jännitys ja semmoinen tietynlainen, että mistä kaikki alkoi iskeä päälle jotenkin ilmeisesti tässä vaiheessa. Varmaan just toista ajattelin, että oli hirveän valmista, ainakin pelkäs sitä, että pitäisi olla jotenkin hirveän valmis sitä. Mm. Että kyllä niin kuin kaikille heille, ketkä tässä huoneessa on, kaikki media-opiskelijat, te kaikki, niin jotenkin ei kannata stressaa ainakaan siinä alussa vielä, että radiojuontaminen, ainakin se, mihin mä olisin päätynyt niin myöhemmin hommiin, niin se on ihan sama kuin mikä tahansa muu homma, sitä oppii vaan tekemällä. Niin paljon jotenkin, kyllä huomaa, kun kävelee noiden studioiden läpi, niin muistaa kyllä sen jännityksen ja sen ekan kerran kovas mikrofonin ja kuuli sen oma ääneensä ja paljon sitä stressasi miettii, että onko tämä tarpeeksi hyvä. Niin älkää edes, kaikki se menee hyvin. Että kyllä niin kuin isommat muistot varmaan liittyy siihen oppimiseen, mutta siihen samalla fiilikseen ja nälkään, mikä heräsi silloin täällä. Tämä on jotenkin maaginen paikka siitä, että täällä ollaan kuitenkin suht pieni porukka, mutta kaikki on täällä ihan helvetin motivoituneet ainakin silloin, kun me oltiin täällä. Niin mä veikkaan, että ainakin tästä sählingistä päätellen, mitä kaikki vetää täällä ympäri, niin tarvitsee tekin olla. Heti pääsee tekemään konkreettisesti. Todellakin. Joo, ja ehdottomasti siis muistoja, koska siitä ei ihan hirveän montaa kuukautta, kun täältä itse todistusta on hakenut, niin ole. Ja ihana nähdä teitä kaikkia, ja just nimenomaan komppaan toi motivaatio, niin se kyllä paistaa. Ja niin kuin muistan itsekin sen, että jännitti ja kaikki se kilpailu, mitä oli vaikka silloin ja harkkapaikoista mistä ikinä, niin toivotan kyllä tsemppiä ja pitäkää se tekemisen meininki yllä. Tunnetteko te toisenne entuudestaan? En koskaan ole. Ei. Siis radioala tai ylipäänsä media-ala Suomessa, niin se on tosi vahva, mutta se on tosi sisäsiittoista, se on tosi pientä. Sen sisälle pääseminen vaatii tekemistä, mutta sitten kun sinne pääsee, niin sit se on niinku sun toinen perhe. Ja kyllä me esimerkiksi Jannen kanssa me ollaan sit monta vuotta jo tehty radiota. Janne on sisarkanavalla bassolla. Ja kyllä me siellä me nähdään päivittäin. Siellä me nähdään, niinku, me käydään paljon työmatkoilla tänne paljon, mutta muutamia työmatkoja, mitkä tässä on koronan jälkeen ollut. Kaiken näköisiä tapahtumia, plus sit se, että aina ennen lähetyksiä tai lähetyksien jälkeen, niin mehän ollaan koko aika tavallaan tekemisissä. Ja saadaan ehkä toistemme ideoita ja sitten kyllä ainakin mulla on se tilanne, että mä hirveän paljon kuuntelen mielelläni niin kuin kollegoita, että miten he tekee duuninsa, millaisia ajatuksia niillä on. Sutkin mä näin Energyllä tuossa kesällä. Et kyllä tässä niin kuin, kyllä kaikki tuntee toisensa, vaikka jotkut ei haluaisikaan välttämättä tuntea. Meillä on hei tuossa seinän toisella puolella tämmöinen allasbaari, missä Aurora ja Antti viihdyttää meidän vieraita, niin käydään kurkkaamassa, mitä siellä tapahtuu.
Tervetuloa tänne Antin ja Auroran Allasbaariin ja meillä alkaa huikeet bileet. Mun nimi on Antti Kurhinen. Ja mä oon Aurora Lehto. Ja meillä on kyllä juhlalle aihetta nimittäin. Laisalopisto täyttää huikeat 115 vuotta! Täällä Allasbaarissa on viritelty vähän erilaisia aktiviteetteja meidän vieraille. Ja jos sä haluat pysyä tässä meiningissä koko ajan mukana, niin käy ottamassa meidän Instagram @kaupunkitv-haltuun, missä pyörii jatkuvasti live. Ja siellä voi esittää lisää kysymyksiä meidän vieraille, jos joku jäi vaikka vielä mietityttämään haastattelun jälkeen. Tähän väliin me otetaan meidän nykyinen opiskelija Christian ja kysytään häneltä yksi kysymys. Moi Krisu! Moro moro! Miltä susta on tällä hetkellä tuntunut nyt toistaiseksi tää Laajasalon koulussa opiskelun aloittaminen? Tosi hyvältä. Kyllä mä oon tykännyt. Tää on vastannut aika paljon itse vielä niitä odotuksia, mitä mä kelasin, kun mä tulin tänne kouluun. Eli tosi hyvin. Jes, loistavaa. Me voitais palata vielä takas studioon, missä on luvassa vielä paljon muita tosi hyviä alumneja. Kiitos Aurora ja Antti. Oliko teille aina selvää, että päädyitte radioon töihin? Oliko se niin kuin aina unelma tai jotenkin selvä urapolku sinne? Mulle se oli aika selvä. Mähän aloitin siis homman niin, että mä menin vähän niin kuin perseerillä puuhun. Mä kävin eka tekemässä Suomen Popin aamua vuoden verran Janne Katajan kanssa. Silloin kun Jaaja oli breikillä? Kyllä. Sanotaan näin, että sen kovempaa koulua tuskin löydy tai löytyiskään. Että se oli sellainen niin kuin oppikoulu se vuosi, jossa mä tajusin, että mitä tämä homma on, mitä tämä työ vaatii. Ja sitten se myöskin, niin kuin, moni olisi voinut jäädä siihen Alkon alle ja luovuttaa ajatella, että ei tästä tule mitään, mutta mä päätin, että mä lähden kouluttautumaan ja sitten sitä kouluttautumisen kautta mä sain lisää sitä motivaatiota. Että kyllä mä tiesin, mulla oli päämäärä silloin, kun mä tulin tänne, että mä tuun tekemään radiota. Kyllä siinä vaiheessa, kun tulin tänne, niin kyllä se oli hiffannut joo, mutta varmaan mäkin olin parikymppinen silloin, kun mä tulin tänne, 22 olisinko ollut. Ja kyllä sitä ennen, oli se varmaan ollut unelmana jo, että olisi siisti päästä radioduuniin, mutta mulla oli aina jotenkin mielikuva ehkä ennen sitä, että radioon pääsee vaan silleen, että joku bongaus jostain baaritiskeltä ja sanoi, että vittu sä oot hyvä ja soita mulle maanantaina ja lyö käyntikorttipöytään ja sitten pikkuhiljaista kautta. Että ei mulla jotenkin ollut tullut mieleenkään sitä ennen, että tätä voisi jotenkin opiskella, vaan se kai tähän varten olisi koulut, mitä käydä ja sitten työharkat ja kaikki muut. Mutta sitten jotenkin kun tästä kuuli ekaa kertaa, niin musta tuntui, että sen jälkeen se oli aika selvä plääni siitä, että okei, kyllä mä nyt Laisaloon haluan mennä. Sitten kun tänne tuli vielä pääsykokeisiin, niin kysin vaan se oli sun, että okei, I gotta do it. Ja kyllä se päätös vaan vahvistui sitten joka päivä, kun oli koulussa vielä. Ei se musta tuntuu, että sit kun se radio purasee sua, niin sit se on vaikea päästä enää irti siitä. Sitä rakastaa tehdä niin paljon. Joo, kyllä radio mullakin on ollut aina haaveena, mutta ehkä sitä jossain vaiheessa ajattelin, että no, et sinne pääsee vaan, jos sä oot julkisuudesta tunnettu tai jos sut just bongataan jostain ihme baaritiskiltä. Mutta sit mä sain kanssa kuulla Laajiksesta ja innostuin ja hain tänne. Ja kyllä sitä sit vaan tajusin, että on se sittenkin ehkä mahdollista, koska silloin kun mäkin opiskelin täällä, niin kyllä täälläkin kävi alumneja vierailemassa ja sitä tajusin, että on noinkin tyypit päässyt. Mua alkoi nyt kiinnostaa, koska te olette molemmat päässyt tosi nopeasti niin kuin radioon ja töihin. Mm-hmm. Niin miten? Onko se mennyt niin kuin harjoittelun kautta vai onko se ollut jotain? No niin kuin Esko sanoi tuossa aikaisemmin, että radioala on kyllä ihan helvetin pieni, että sana liikkuu täällä kyllä tosi nopeasti niin kuin ihan joka suuntaan. Mm-hmm. Että kyllä niin kuin, ei ole kuin pari isoa taloa plus Yle oikeastaan, missä olla duunissa ja sitten niin kuin muut kourallinen ehkä pienempi. Niin mullakin, mä en tiedä ihan tarkalleen mitä varten se oli. Mä olin vielä silloin NS Vanhal Bassol Harkas 2016, silloin kun mä tulin 2015 tänne kouluun. Sitten 2016 mä olin keväällä jo siellä Harkassa, kesäduunissa. Ja sitten 2016 elokuussa, kun mun duunit Bassol loppui silloin, menin takaisin vanha duuni R:lle. Ja sitten mä en ikin unohda sitä marraskuun aamusta puhelua, kun mä tein jotain kenoporukoita paistan pullaa sieltä. Ja sitten mulle soitettiin Energilt, että me ollaan kuultu susta, että jotain uusia juontajia haluaisi tulla käymään. Ja vielä tähän päivään asti mä en oikein tiedä, että mistä kautta se nimi kulkeutui sinne, mutta se jotenkin todistaa sitä, että radioala on vaan niin saamarin pieni, että hoida hommas hyvin, niin jossain vaiheessa saattaa nimi pulpahtaa jostain esiin. Niin, että tuohon niinku liittyy, tuo on yleinen kysymys, jos kaikki sen tietää sen vastauksen, niin kaikkihan tekisi samalla lailla. Mm-hmm. Sehän on niinku, että se on jokaisen itsestään kiinni, että se harjoittelupaikka on äärimmäisen tärkeä. Jep. Sun pitää tehdä harjoitteluaikana, vaikka sun pitäisi tehdä mitä tahansa, niin sä teet sen täysillä, koska se on sun käyntikortti. Ja sitten sen jälkeen se on vaan ainoastaan onnesta kiinni. Taidot on tietenkin hyvät oltavat, mutta sitten se vaatii paljon. Se vaatii sen, että okei, joku lopettaa, joku sairastuu yhtäkkiä, joku haluaa vaihtaa kanava.
tulee joku siirto ja sitten huomaa, että hei, mä olin tää tyyppi tässä, testataan. Esimerkiksi Jannella on nyt aamussa kollegana kaveri, jolla kävi aika lailla samalla lailla, että se oli Shirley nyt ollut jonkun aikaa veke, niin sitten tavallaan paikka aukesi. Että se on niin kuin, se on monen sattuman summa, mutta kyllä se harjoittelupaikka ja sen saaminen ja ylipäänsä siellä tekeminen, niin se on niin kuin se, joka niin kuin ainakin naulaa sen ensimmäisen naulan sinne. Pitää olla niin oikeassa paikassa oikeassa aikaa. No se on se. Ja tämä on ainakin hyvä muistijäljen ihmisiin. Että ei välttämättä niin kuin ei sekään, että ei tarvitse joka sekunti olla se paras itse, se on harkas tietenkään. Mutta että tiedät, että tämä hommat pääsee hyvin ja olet hyvä tyyppi, niin kyllä sinusta huomataan ihan varmasti. Ja siinä saattaa mennä aikaakin, niin kuin mulki oli. Mä ei olla 3 kuukautta siellä RL jo hakkaamassa päätöseinää, että mitä helvettiä mä tuun tekemään seuraavaksi. Ja sitten yhtäkkiä se puhelu tuli, mistä mä en ollut koskaan edes hakenut Energylle siinä vaiheessa. Oli vaan nimi kulkeutunut jotain kautta. Että semmoinen pääpiirteinen hyvä kuva itsestään, että kyllä sillä pääsee pitkälle tälle. Kyllä. Joo, ja siis komppaan tosi ehdottomasti, että ei niinku mikään tule tavallaan silleen hopeata, että meillä kyllä se harkka niinku itsekin, niin kyllä mä asennoiduin sit siihen silleen, että tavallaan, että mä jätin kaiken mun sivuun ja sit halusin vetää sen täysillä. Ja halusin myös, että se mun intohimo näkyy siinä mun tekemisessä. Ja ehdottomasti varmasti oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja se vaatii myöskin tuuria, mutta mullakin siis mä menin joulukuussa työharkkaan Radio Energylle. Olin siellä työharkassa, mä pidensin sitä, tai pyysin, että saako sitä pidentää sitä harjoittelua. Se onnistui, mikä oli mahtavaa, ja mä olin super innoissani. Ja sit mä hain kesätöihin sinne ja pääsin. Hoidin sen niin hyvin kuin pystyin. Ja sit sen jälkeen tarjoutui mahdollisuus Yläkseltä ja tartuin siihen ja nimenomaan ehdottomasti mä koen, että sillä mitä mä olin tehnyt vaikka Energyllä, niin oli siihen tosi paljon merkitystä, että sain sen paikan. No mites sitten te teette podcasteja, niin miten se ero niin kuin tosta radion tekemisestä? Sulla alkoi Laudi podcast ja sit sä oot tehnyt sunnuntaibrunssia. Joo, tämä Sunnuntaibrunssi on ohjelma, jonka mä teen radion alkuperäisesti, mutta se on siirretty nyt sinne podcast-maailmaan. Siis eihän se ero mitenkään muuten kuin se, että kaikki mitä sä teet radiossa, niin sehän ero tietyllä tavoin. Jos teet yksi juonto, se ero siitä, mitä sä teet parin juonnon kanssa. Jos sä teet aamu, se ero siitä, mitä sä teet iltapäivästä. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että kaikkea pitää tehdä mahdollisimman paljon, mahdollisimman monipuolisesti. Se on ainoa tapa, mitä sä kehityt. Jos sä teet vain yhtä hommaa seuraavat 20 vuotta, niin sä tuut juurtumaan siihen ja sulla katoaa motivaatio 10 vuoden sisällä. Niin ainakin mä haluan pitää itteni motivoituna tekemällä erilaisia hommia. Joskus musta tuntuu, että mä teen ehkä jopa vähän liikaakin hommia ja sekin pitää varoa. Mutta esimerkiksi podcastin tekeminen, me ollaan tehty nyt Stream Team, semmoinen kaupallinen yhteistyöpodcast, missä meitä on 3 tyyppiä. Se on ihan puhtaasti kaupallinen podcast, missä me kerrotaan tulevia sarjoja tai sarjoja, mitkä menee telkkarissa. Ja sitten taas Sunnuntaibrunssi on ihan haastattelu, mikä kestää 1–1.5 tuntia. No on siis semmoisia kivoja asioita, mitkä tavallaan pitää sut koko aika niin kuin hereillä ja sit sä huomaat se, että tätä on kiva tehdä, mutta kyllä tätä ihan normi live-radiokin on kiva tehdä. Ja sitten podcast-maailmahan se on noussut nyt parin vuoden aikana todella isoksi. Pari, kaksi, kolme vuotta sitten niin podcast-maailma oli aika minimaalinen. Ja nythän niin kuin jokainen tekee podcasteja suurin piirtein. Joo, kyllä varmaan niin kuin kannattaa kirkastaa mielessä siihen, että ei niin kuin täälläkin, vaikka puhutaan radiosta, kun ollaan mikrofoni ääressä, niin kyllä kaikki audiobisnekseen liittyvä, niin kannattaa ottaa haltuun. Ja mitä enemmän tekee, niin sitä enemmän oppii. Että se itse tekeminen, niin kuin Esko sanoi, niin se riippuu tosi, radiolla on niin kuin tosi diippejäkin teknisiä juttuja, mihin sä voit mennä, kun puhutaan spiikkien myymisestä ja biisien myymisestä ja kun introt, outrot, kuinka pitkään, missä vaiheessa. Ja kun ne riippuu tosi paljon just missä blogissa sä oot, millä kanavalla sä oot, juonat sä yksin, juonat sä parin kanssa. Että pelkästään radion sisälläkin on niin paljon erilaista tapaa tehdä. Ja podcastiakin kanssa, väännät sä yksin, onko sulla aina joku vieras, mitä ikinä. Mutta ehkä kaikki niin kuin ainakin mitä mä omassa työssä huomaan, niin kaikki on semmoista hyvää rentoutta ja kokemusta ja varmuutta. Varmuutta just niin kuin nimenomaan se, siihen. Että kyllä se, että jos mäkin muistan silloin, vaikka koin olevan jossain vaiheessa hyvä pari juontajana, mutta sitten piti kokeilla vähän aikaa yksi juontoa, niin tuntui, että on ihan esimerkiksi sen kanssa. Niin kyllä niin kuin kaikki, mitä sä teet, niin opettaa tällä lailla. Hei, kiitos tosi paljon teille, että tulitte vieraaksi. Tämä oli meille tosi tärkeä juttu. Kiitos, kun pyysitte. Thank you. Ja seuraavaksi katsotaan insertti, mitä Katja Stoolilla on sanottavaa. Mitä sä haluaisit sanoa opiskeluaikaiselle itsellesi? Älä nyt riehu. Ota rauhassa. Kyllä asiat suttaantuu ja ei sun ole pakko niin kuin kaikkea tehdä tänään ja nyt.
ja eikä sun ole pakko olla niin hirveän raaka itsellesi. Kyllä tämä tästä suttaantuu. Mailan puristaminen vähän vähemmälle. Olitko jossain harjoittelussa silloin opiskeluaikana ja onko se auttanut sua eteenpäin suuralla? Joo, mä olin Radio Cityssä. Mä olin päättänyt hyvissä ajoin, että mä haluan Radio Cityin työharjoitteluun. Ja joo, kyllä. Siellä oli silloin Eero Hyvönen päätoimittajana. Mä ihailin Eeroa tosi paljon. Se oli semmoinen niin kuin uutispainotteinen päätoimittaja. Mä tein uutisia siellä ja mä innostuin uutisista ihan hirveästi. Ja sittemmin samainen Eero Hyvönen palkkas mut Nelosen uutisia uutisankkuriksi, että sinänsä ympyrä sulkeutui. Elämäni biisi, huippusuosittu suomalainen ohjelma. Mistä se kaikki on alkanut? Miten sä oot saanut sen työn? No siis niin kuin suuri osa näistä duuneista on sattuman kauppaa. Että olihan mä tietysti tehnyt jo pitkään kaikenlaisia mediaduuneja, mutta sitten tuottaja Anna-Maria Mörman soitti mulle muistaakseni 5 vuotta sitten ja kysyi, että kiinnostaisiko sua tällainen ohjelma ja kertoi suurin piirtein, että mistä siinä on kyse. Sitten mä ajattelin, että onpa hyvän kuulonen idea ja sanoi, että tulisitko sä tänne, että kokeiltaisiin täällä toimistolla ihan koekuvata silleen, että ollaan vaan yhdessä toimistohuoneessa ja siinä on mukamas 4 vierasta ja sitten tehtiin silleen ja ei oltu siis missään studio-olosuhteissa eikä mitään. Ja sitten mä ajattelin, että ei hitto, tää on hyvä idea. Että ne on kyllä ihan hulluja, jos ei ne ota mua tähän. Että tämähän on niin kuin mulle tehty. Miksi mä en ole itse keksinyt tätä? Jännittääkö sua ne suorat lähetykset? Ei mua koskaan jännittänyt suorat lähetykset. Siis televisiossa. Ei ikinä. Mutta radiossa on kyllä monestikin jännittänyt. Se on ihme juttu. Mistähän se johtuu? Sitä mäkin oon miettinyt. Että en mä... Ehkä mä oon vaan niin... Mä oon niin fyysinen, vaikka mulla ei tule sanaa suusta, niin mulla on kädet ja mulla on ilmeet ja kaikki. Mutta sitten radiossa on pelkästään se ääni. Niin sitten sitä on, että tulee tyhjää, niin sitten tulee tyhjää. Mikä olisi semmoinen sun unelmien projekti toteuttaa? No mä oon nyt tehnyt mun unelmien projektiin 4 kautta ja syksyllä teen 5. kauden, eli Elämäni biisi. Meillä on studiossa uudet vieraat. Meillä on Aleksi Korpiakko ja Ville Tanskanen. Te olette tuolta Radio Suomi-räpiltä. Kyllä. Eli tunnette jo toisenne. Miten menee? Tulitteko töistä suoraan? Tultiin töistä suoraan jo ja tunnetaan toisemme jo monen vuoden takaa. Bassoradio-ajoilta asti ja suoraan aamulähetyksestä tehdään yhdessä joka perjantai Suomi-räpi. Perjantai-pärinät. Niin, Ville normaalisti juontaa aamua yksi ja mä teen iltapäivää yksi, mutta perjantaina me yhdistetään aina aamuisin voimamme ja tykitellään sitten se aamun 4 tuntia kimpassa. Tänään oli Paleface vieraana, että ihan hyvä päivä. No niin. Okay. Joo, te mainitsitteko jo, että toinen tekee aamua, toinen iltaa ja olette siellä Suomi-räpillä. Miten te päädyitte Suomi-räpille juontajiksi? No silloin, tosiaan tämä äsken mainittu Bassoradiohan myytiin alun perin Bauer Medialle ja sitten siinä samassa niin lähdettiin kehittelemään tällaista uutta kanavaa ja meidät pyydettiin niin kuin tekemään sitä ja perustamaan sitä. Oli se tämä Bauer niin kuin tarjosi alusta ja me pistettiin sitä sitten meidän tiimin kanssa kasaan. Pikkuhiljaa lähdettiin rakentelemaan. Pari vuotta on ollut pitkä aika ja nyt alkaa olla sellainen fiilis, että aletaan pikkuhiljaa olla ehkä siellä, missä pitää. Työtä on tehtävänä. Oletteko saanut paljonkin vaikuttaa siihen kanavaan, että millaista sisältöä sinne tulee? Ja no. Kieltämättä ollaan kyllä siis tässä näin aika monta palaveria käyty läpi ja enemmän ja vähemmän väännetty just sitten eri ihmisten kanssa siitä, että miltä se näyttäisi, miltä se kuulostaa, miltä meidän some näyttää ja se koko kanava henki, niin kyllä me ollaan mun mielestä se, ei sitä ollut ennen. Mm. Ja, ja musta se on niin kuin Aleksi sanoi tuossa, että nyt aletaan olla siellä missä pitää, että kyllä me ollaan musta vaikutettu. Joo kyllä, ja mä veikkaan just se, kun sitä on oltu silleen niin kuin alusta asti siinä tekemässä, niin että ollaan sitten saatu erinäisten sattumusten kautta sitten just sitten vähän meitä on konsultoitu ja kyllä mä jotenkin koen, että myöskin meidän, se on meidän kädenjälki ja tuollainen sormenjälki näkyy siinä tämänhetkisessä tekemisessä kyllä. Millaista on juontaa yksi? Tykkäättekö te tehdä sitä yksin ja onko erilaiset siihen, kun teillä on näitä yhteisiäkin lähetyksiä? Mä oon itse asiassa Mä oon aina ollut yksin juontaja, että silloin missä mä oon niinku radioa tehnyt,
Laajasanon tietenkin kaupunkiradion lisäksi, niin sitten mä oon ollut Energyllä, missä mä oon tehnyt vähän duunia, ja sitten siellä mä oon tehnyt yksin. Bassoradiolla mä tein kaikkia, niin kuin sitten Kopin puolella tein keskipäivää yksin, juoda iltapäivää yksin. Että oikeastaan ensimmäiset niin kuin yksittäisiä, satunnaisia niin kuin viikkoja lukuun ottamatta tämä meidän perjantai-pärinät skidit akuutit räppisessarit on itse asiassa ainut tällainen niin kuin tuplajuonto. Niin kuin mahdollisuus, mitä mulla on. Et se on ollut tosi kivaa tehdä sitä Villen kanssa. Ja, mutta Villellähän nyt on pidempi niin kuin niin matka tällaisesta parijuonnosta. Niin, mä aloitin eka yksin juonolla, mutta sitten tein pari juontoa justiinsa basson aamuun, niin kahden eri kollegan kanssa, Iida Rauhalammi ja Liina Schiffer, joka on tämmöisestä Dream-kollektiivista tuttu, ja Iidahan on nykyään tuolla kulttuurikoktailissa, pikku blugaukset frendeille, mutta niin, että tehtiin monta vuotta sitä, jo tuommoinen 4-5V, pari juontoa ja sitten oli taas ehkä vähän jännempi hyppää siihen yksi juontoon takaisin. Se on aina ihan eri konsepti. Mm. Kahdestaan helppo pallotella, toinen aina seivimässä. Yksi joutuu niinku höpötellä vähän niinku seinille siellä. Mm. Ja sitten näet. Mutta olette päätyneet niinku samalle kanavalle tekee kuitenkin molemmat radiojuontajan työtä, niin kiinnostaa vähän, että miten teistä on tullut radiojuontajia. Sä oot ainakin ollut 2017. Joo, mä oon valmistunut täältä 2017. Joo. Mulla on taas se tausta, että mähän on myöskin siis kulttuurituottaja ammatillisesta tai UMAKin ammatillisesta korkeakoulusta. Okay. Mä oon niinku käynyt lukioon ja tehnyt pitkään hoitoalan töitä ja käynyt sitten sen niinku HUMAK-kouluun ja sitten tullut päädyin tänne. Ja sitten mä niinku bassolle sit niinku itse asiassa oon aloittanut bassolle. Joo, mä teen keskipäivää, mutta sitten mulla on aika paljon kaikkea siis tuotantotehtäviä myöskin. Että se radio ei ollut silloin ainut asia, mikä täytti mun päivän. Missä taas, nyt kun mä oon Suomen Rapillä, niin mä oon radiojuontaja. Ehkä se on sellainen osoitus siitä, että on ihan hyvä. Edellisistä duuneista ja muistakin jutusta voi olla hyötyä. Että kaikki aina niin kuin tukee toisiaan. Ja sit, niin se vaan tiedät, että se puro vai ohjautuu sitten johonkin. Ja nyt kökitään Kopissa. Niin Aleksi on tämmöinen koulutettu ammattilainen. Mä eihin käydä täällä Laajasalossa pyörähtää silloin 2014 alkupuoliskolla. Ja siinä sitten alkuvuodesta mä pääsin silloin just tähän ensimmäiseen radioduunin harjoitteluun. Ja mä jäin siitä saman tien töihin sinne bassolle. Ja olin siellä sitten, tai siellä mä sitten opin siihen ammattiin. Vaan tekemällä radiota, tekemällä kaikkea siihen liittyvää. Kirjoittamalla artikkeleita ja someen videoon. Juttu, mitä ikinä. Ja sitten tässä näin, sitä samaa tietä yhä edelleen. Eli kädet vaan multaan pitää. Joo, se on paras tapa kyllä. Ei sitä oikein opi muuta uimaa kuin uimalla. Hmm. Nimenomaan. Tähän väliin voitaisiin käydä meidän lämpiössä kurkkaamassa, mikä meininki siellä on. Ja tervetuloa tänne Antin ja Aura Allasbaariin ja meille tuolle saapunut hienoja vieraita entisiä Laajasalon oppilaita. Meillä on täällä Juho, Jonna, Esko ja Inkeri. Ja teille kysymys, mitä fiiliksiä se herättää, kun te olette nyt palannut tänne kouluun? Tosi lämpimiä muistoja. Et esimerkiksi tämä paikka tässä oli semmoinen, missä oli minun aikaan 10 vuotta sitten uima-allas, sitten oli sauna. Mä itse asuin tässä koululla joskus. Ja me hyödynnettiin kaikkia näitä tiloja, mitä täällä on, ja oli tosi mukavaa. Ennen kaikkea lämpimiä muistoja. No tosi vahva sama, mutta mä oon ehkä vähän kateellinen, koska meillä ei ollut kyllä silloin mitään allasta eikä saunoin käytössä. Nyt mä oon vähän kateellinen, mutta joo, siis kaikkea tosi hyviä muistoja pelkästään. Ihan hirveä traumoja. Mä en vieläkään saa öisin nukuttu. Ei siis kivoja muistojahan tää on. Aina kun tulee tähän paikkaan, niin jotenkin, niin kuin mä sanoin tuossa äsken kaupunkiteiven tai teillä toisella puolella, että semmosia niin kuin hyviä muistoja siitä, että kuinka sitä oli niin peloissaan kaikesta, mitä tulevaisuus saattaa tuoda tullessaan. Jotenkin niin kuin paljon odotuksia ja ei oikein tiennyt, mihin suuntaan sitä lähtee ja mihin se suunta vie. Niin nyt kun palana tänne, niin muistaa ne hetket, ne fiilikset, mitkä oli silloin. Inkeri. No mä olin just eilen mun kaverin kanssa lenkillä illalla ja sitten mä sanoin, että mä oon tulossa tänne alumnihommaan. Ja sitten me mietittiin sitä, että minkälaista elämä oli silloin 2009, kun me oltiin parikymppisiä. Ja sitten mä sanoin, että ei ole koskaan minkään median tekemisen sen jälkeen ollut semmoista vapautta ja leikkiä, kun ei ollut vielä mitään normeja, mitkä sua rajoitti. Et täällä me tehtiin radiosaunassa, me kutsuttiin sinne ihmisiä, me alasti meidän kanssa tekemään radio-ohjelmaa. Ja nykyisissä töissä ei tuntuisi enää ihan yhtä niin kuin vaan semmoista sopivalta idealta, mutta silloin ei meillä ollut mitään rajoja, tehtiin vaan. Tuntui tosi hyvältä olla takaisin. Kiitos kaikille ja palataan takaisin studioon. Kiitos lämpiölle. Me jatketaan täällä. Teette tosiaan tätä Suomi Rap-kanavaa, niin Suomi Rap on varmaan tosi lähellä teidän sydäntä. Niin
mikä on semmoinen niinku eka muisto, kun olette vaikka kuullut räppiä ekan kerran tai joku biisi tai tommonen? Ehkä räppiä niinku ekan kerran joskus ihan ala-asteikäisenä. Mun varhaimmat muistot menee aina tämmöiseen yhteiseen kuin Wu-Tang, varmasti moni tietää. Mä sain semmoisen Wu-Tang Forever-levyn lainaa mun kaverilta, jonka isovelillä oli se sama levy, eli niitä oli kaksi. Ja se oli mulle silleen, että kuuntele tota. Ja sit mä silloin ihmettelin, että mitä tää on, ja sieltä se sit pikkuhiljaa lähti syntyä. Mut jotkut avaimen, niinku punainen tiili ja nää tällaiset Petri Nykordin julkaiset oli niitä ekoi mitä me sit niinku täältä suomirapisaralta, ja tietysti Paleface. Joo, mulla ehkä just silleen, kun miettii joku suomirap-muiston, niin se liittyy aika voimakkaasti Fintelligenssiin, renesanssiin, että se oli mulla silleen, että niinku, et yes, let's go. Ja sit mä katsoin Voittamaton musavideota, että okei, mä haluan isohon rotsin tosta noin, äiti, mä haluan tollasen takin ja tollaset housut. Ja sit niinku siitä innostui siihen juttuun aika paljon. Mitä nyt kun ollaan täällä Laajasalon opistolla, niin mitä muistoja teille herää? Onko joku tietty hauska muisto tai? Ville tuli ainakin ihan automaatio tänne, kun juteltiin vaan tuossa autosta, niin se ei tajunnutkaan, jos me oltiin tässä pihalla silleen, että ei perhana, että ei tarvitse navia katsella. Tiedät, kyllä se kyllä tänne tuli muutamat kerrat ja jotenkin tuosta selkärangasta se tuli, mutta mä muistan, mulla on se aina, kun joku kysyy, että mä en meinannut edes tulla tänne. Että mä mun silloiselle niin kuin tyttöystävälle soitin, että mä myöhästyin Dösästä niistä pääsykokeista, että en mä aio mennä sinne. Että mä soitin, että mä käännyn takaisin himaan ja se patisti mut tässä, että mihin nyt katsoo, me kokeilee. Ja ehkä se oli ihan hyvä puhelu sitten ottaa siihen vai sitten kannatti mennä. Että meina, oli tosi lähellä, että mennyt, niin en mä tiedä, pitäisi tästä tsemppaa jengiä. Kannattaa vaan mennä rohkeasti sitä päin, vaikka vähän myöhästyisi. Niin, mähän unohdin ilmoittautua koko pääsykokeisiin. Niin. Tai samana aamuna oli silleen kotona, mä silleen ai, mukava vapaa päivä tiedossa tässä näin. Sitten mä tulin vaan silleen etiään, että milloin muuten ne Laajasalon pääsykokeet olisi? Mä jotenkin käsitin, että ne on elokuun lopussa, mutta se oli ilmeisesti se toinen haku. Sitten mä katsoin, jaa, ne ajat alkaa tunnin päästä, kai pitäisi mennä. Ehitkö? Mestolla, mutta sitten mun piti huijata tuossa ylhäällä oli silleen, että joo, että ootko ilmoittautunut? Sitten mä olin vaan, että no siinä ilmoittautumislomakkeessa oli jotain vikaa, niin se ei toiminut. Sitten oli vaan, no on muutkin sitä sanonut, ei hätää. Tässä on tää paperilappu. Onneksi tuli, onneksi tsekkasin. Joo, itse asiassa itsellä oli vähän kans, no ei mennyt ihan oppikirjan mukaan, miten tänne päädyin, mutta onneksi päädyin. Täällä ollaan. Hyvä, myös että te päädyitte. Joo, kyllä. No sitten jos haluu radioon, niin onko teillä jotain semmoisia niinku vinkkejä? No, me itse asiassa just puhuttiin tästä tänään tuolta, kun oltiin radiolla ja niinku just siitä, kun oltiin itse harkkareita, varmaan siitä johtuen, että tultiin tänne, mutta niinku harjoittelun kautta ensinnäkin ja kannattaa vaan niinku tehdä niitä hommia. Ei ole muuta tapaa, että sit kun on paikka näyttää, ne on just ne harkkamestat, niin silloin tekee ne kaikki hommat, mitä annetaan ja on valmis niinku ottaa vastaan myös ne vähän semmoiset duunit, mistä ei niin dikkaa, koska siis sitä kautta vaan tekemällä ei ole muuta. Niin, mä veikkaan aika sellaiset, aika kuka tahansa tänään tässä istuu, niin varmaan sanoo aika niinku samat asiat. Mutta mun mielestä se on niinku aika yksinkertaisesti kolme asiaa, mitä se vaatii. Se vaatii taitoa, sun pitää olla sitä jotain. Se on yksi asia niistä, mitä sä, joko sulla on sitä tai ei, sitä sä et välttämättä pysty treenaamaan. Mutta sä pystyt treenaamaan sit kaiken tekniikan, sä voit treenaa itsesi niinku tosi fiksuksi toimittajaksi ja tollaiseksi. Mutta se kaksi asiaa, se vaatii duunia ja tuuria. Se on niinku oikeastaan se, että sit kun sä teet duunia ja tollaista, voi olla, että joku on ihan sikataitava ja silleen painaa ihan sikana vörkkiä, mutta sinä hetkenä on vaan silleen, että on palaset vaan loksahdellut ja sitten joutuu pykiin jonkin aikaa. Mutta sitten käy sitten Janne Lehmoset yhtäkkiä, että se menee tuohon R:lle tuohon viereen ja sitten se puhelin soiki. Että sillä kävi sitten se tuuri kanssa siinä. Että sitten se pääsi siihen ja sitten se istuu tässä ja sitten se painelee niin kuin painellut tuolla noin isolla kanavilla sen jälkeen. Ja just se, että ehkä mä sanoin, että vaikka se ekalla kerralla natsaa, tokalla kerralla se ei natsaa, että jos haluaa alalle, mä oon sanonut kaikille, ihan salettiin pääsee. Eli että jos mä oon niin kuin päässyt, niin kuka vaan, mitä monet niin kuin artistit ja muut sanoo. Että näin se on. Että periksi antamattomuus. Ja sitten jos se ei vaan luonnistu, niin sitten se just se treenaa vaan niin kuin mielenvikaisia määriä. Niin ja sitten nykypäivänä, kun on kaiken maailman suoratoistoja ja just joku podarimaailma ja tollainen, niin sä pystyt treenaamaan itsesi. Voit tehdä alustan itsellesi jo ilman, että sä välttämättä tarvit mitään. Et se on myöskin osoitus tai asia, mitä mä mietin paljon, että jos joku haluaa radioon, niin se on silleen, että okei, mä menen tietty radiokouluun, mutta mitä asiat mä voin myös tehdä sille. Siis sit, jos sä käyt kouluun ja sit puhelin soikkaa, niin sit sä
Niin kuin, että sä periaatteessa ryhdyt ja radiojuontajaksi, vaikka sä oot vielä siinä duunissa. Okei, mä alan tekemään nyt tätä juttua, että mulla on koko ajan. Tai jos joku haluaa valokuvaajaksi, niin eihän se ole niin, että no mä alan valokuvaa sit, kun mä menen töihin. Tai sit mä menen valokuvauskouluun. Sähän kuvaat koko ajan. Ja sit jossain vaiheessa sä hiot skillejä ja teet, että sä oot valokuvaaja jo valmiiksi. Ja sit sä jossain vaiheessa niin kuin, saat ehkä sitten niin kuin elantos siitä hommasta kanssa. Mitäs sit seuraavaksi olis? Onko teillä jotain haaveita vielä uralla? Ei, mitä kaikki teillä on kyllä ihan näin. Täällä varmaan tässä näin. Nyt started from the bottom, me täällä ollaan. No ei, mutta siis varmaan ehkäpä jossain vaiheessa saataisiin lisää paukkuja Suomi Rapille, mä toivon. Ehkä yhteinen ohjelma, lisää tyyppejä sinne, sen homman kasvattaminen isoksi, se on ainakin mun haave, ja että viedään sitä kanavaa vielä eteenpäin. Ja kyllä mun mielestä niin kun räppi nykypäivän ansaitsee vähän isommat väylät, joku toikin, että siinä on vaan muutamat kaupungit, että mä toivon, että me saadaan. Me ollaan nyt tehty hyvää duunia sen eteen ja sillä kanavalla menee tosi kivasti ja mä toivon, että se voittokulku jatkuu ja me tehdään kaikkemme sen eteen, että se jatkuu. Joo, kyllä just ehkä toi, kun mekin ollaan oltu ihan silleen niin kuin päivän ykkösestä lähtien tekemään sitä Suomen räppiä, niin se on vähän silleen, että niin kuin, kyllä se niin kuin, kyllä siihen kiintyy ja se on niin kuin tärkeä, sä haluut, että se niin kuin, sitten joskus, jos ja kun me joskus siitä, tai me eläköidytään sillä, että me ollaan vihaiset räppiukot siellä noin elämässä. Voihan sekin olla ajatus. Silleen vähän otsakurtus koko ajan voi näillä taaksepäin, mutta sanotaanko näin viitaten räppilyrikoihin, että radion vallotus on alkanut? Niin, se on kyllä jo. Et vielä ei voi lepää, mutta ehkä jossain vaiheessa. Kiitos Aleksi ja Ville. Kiitos. Aivan mahtavaa, että pääsitte meidän vieraaksi. Seuraavaksi me nähdään Aki Linnanahden haastattelupätkä. No niin, kertoisitko kuka olet? Hei, mä olen Aki Linnanahde, Laajasalon vanha opiskelija. No niin, nyt kun kerroit, että opiskellut Laajasalossa, niin mikä sai sut aikoinaan hakemaan Laajasalo-opistoon? No, mä oon siis mun taustaa se, että mun molemmat vanhemmat on ollut toimittajia, että mä oon mediaa seurannut pienestä asti. Ja sitten tiesin, että koululla on hyvä maine ja siinä sitten armeijan jälkeen lopulta kirkastui se, että tää voisi olla meikäläisen pala kakkuu tässä elämässä ja sitten itse asiassa hain erääseen toiseenkin vastaavaan kouluun ja pääsin sinnekin, mutta sitten onneksi valinnan Laajasalon puolesta ja olen ollut kyllä tosi tyytyväinen. No mitä Laajasalo-opisto on sulle antanut? No, se antoi hyvät valmiudet alalle. Sitten se antoi ehkä jonkun verran myös sellaista itsevarmuutta, että kyllähän tässä ehkä voisi jotenkin pärjätä. Sitten se antoi mulle itse asiassa esimerkiksi pari sellaista pitkäaikaista kaverisuhdetta. Hauska tarina meillä Radio Novassa muun muassa retroperjantaita tekee Matti Airaksinen, joka oli mun kurssikaveri Laajasalossa. Ja just oltiin viikonloppureissulla Prahassa Matin kanssa samaan aikaan samassa hotellihuoneessa, että 20 vuoden takaakin ne tiet kohtaa, että ala on aika pieni, niin tämän tyyppisiä kontakteja. Ja kyllä totta kai sitten voi ajatella, että tietynlaisen niin kuin elämän se on mulle antanut, tai elämän tavan tai keinon pärjätä elämässä ansaita rahaa, siis työn. Sen kaiken se antaa. Nyt kun sulla on tuommoinen suosittu podcasti, niin uskaltaisitko kertoa, ketkä on ollut tähän asti mielenkiintoisimpia vieraita täällä? En lähde arvottaa mun vieraita. Mulla on aina mielenkiintoisia vieraita. Mutta on siellä jotain sellaisia keskusteluita, mitkä ehkä jää enemmän itselle mieleen. Mä oon jossain aiemmin sanonut, että Marja Veitolan kanssa oli aika mielenkiintoinen keskustelu aikanaan. Ja paljon muitakin, mutta en mä lähde ehkä arvottamaan. Nyt varsinkin, kun tänä päivänä mä teen jopa 40 jaksoa vuodessa, että se tahti on aika kova. Tänäänkin me ollaan nauhoitettu 2 jaksoa täällä. No viimeiseksi vielä, mitä lähettäisit, minkälaiset tervehdykset lähettäisit oppilaille? Älkää pitäkö sellaista mustaa kangaroa hattua. Ja ottakaa irti kaikki mahdollisuudet. Siis Laajasalo on hieno paikka, siellä on oikeasti hyvät vehkeet, pelit, millä voi harjoitella. Studiot, kamerat, kaikki. Oma toimisuutta, aktiivisuutta, koska ihan oikeasti sit kun se paikan saa, niin sitten on aika tärkeää, että olisi ne valmiudet ja onnistuu. Niin mitä enemmän tietysti treenaa ja harjoittelee asioita, niin kyllä se vaan niin menee, että sitä paremmaksi tulee. Ja alumni live menee hurjaa vauhtia eteenpäin. Täällä on juontajat vaihtunut. Mä olen Iisakki Kuronen. Ja mä oon Saana Saranpää. Täällä on journalisteja nyt 3 kappaleen. Täällä on Yleisradiosta Inkeri Alatalo ja Maikkaria edustaa Juho Lauri ja Jonna Helkäri. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Mikä fiilis? Mä oon vaan yksi, teitä on kahta. Hei, sä vastaat kahtaa huipulahjakasta toimittajaa, sovitaan näin. Minkälainen fiilis teillä oli tuolla lämpiössä, kun vähän muistelitte Antin kanssa, minkälaista oli Laajasalossa? No, oli kyllä tosi mukavaa, että tänään on jotenkin tosi kiva tulla, että
varmaan minun elämässäni ei ole sellaista koulua, missä niin joka vuosi kutsutaan mukaan tämmöisiä alumnijuhlia. Täältä aina tulee kutsuja, minusta se on aivan ihana. Tykkään siitä. Joo, mä yhdyn kyllä, että täällä on jotenkin ihan semmoinen poikkeuksellinen yhteishenki. Ja mikä on ihana huomata, että se näyttää olevan myös niin kuin joka vuosikurssilla, ettei pelkästään omassa, vaan huomaa, että täällä on ketkä on käynyt aikaisemmin tai myöhemmin, että niillä on myös se semmoinen samanlainen palo ja yhteenkuuluvuuden. Into joo, ja kaikki niin. Puskee saman päämäärään. Kyllä. Mä en ole käynyt täällä selkeän, kun mä valmistuin, ja se oli, tai valmistuin sen kurssin valmiiksi 2010. Eli sitten on tosi pitkä aika, kun mä olen viimeksi käynyt. Joo, on tosi hauskaa kyllä. Että ei periaatteessa mikään muuttunut, mutta sitten tavallaan kaikki on varmasti muuttunut. Oletko niin, tekemisissä? Onko sinulla ketään kurssikavereita siltä vuodelta, kenen kanssa olet tekemisissä? On toki. Just Milja Rämön kanssa, joka STT tällä hetkellä toimittaa, hän on Australiassa. Niin Miljan kanssa just esitteli viime viikolla. Ja on meitä muutama. Ei nyt kaikkien kanssa, mutta suurimman osan. Ja aika moni päätyi alalle sit sen jälkeenkin. Juho, muutit tänne Helsingin Kolaarista. Minkälaista oli muuttaa pieneltä paikakunnalta pääkaupunkiseudulle? No, olisiko aikamoinen muutos, että Kolarissa on semmoinen 3000 asukasta ja Helsingissä on 500 000, että se minä muistan silloin, kun minun ikäiset muutti pois Kolarista, niin osa muutti Rovaniemelle ja ne uskaliaimmat ehkä muutti sitten Ouluun, että se Oulu oli niin meille lappilaisille semmoinen Helsinki, pääkaupunki, mutta sitten mä muutin Helsinkiin sitten, niin mä sain aika paljon Kolarin kylältä semmoista niin kuin siellä supisti, että se on se Laurin poika on lähdössyt Helsinkiin, että olette sitten kuullut, että on kyllä aika uskallias kaveri, että lähtee se Helsinkiin. Ja se on, nyt sitä tulee se meidän Helsingin herra, että ei se käy täällä Kolarissa enää ollenkaan. Mulla kesti tottua ehkä se puoli vuotta. Et mähän aluksi uskaltanut oikeastaan lähteä mihinkään täältä Laajasalosta. Mä asuin täällä siis ihan opiston tiloissa asuntolassa. Mä en kyllä hirveästi uskaltanut ehkä puolen vuoden aikana lähteä hirveästi mihinkään. Muistan ne ekat juttuja, jotka tuli semmoisia, että mun piti mennä Töölön kisahalliin. Silloin ei ollut mitään navigaattoria sellaista, että sä voit katsoa Mapsista helposti, missä se on. Niin kerran me tuon luokkakaverin kanssa lähdettiin silloin 2 tuntia ajoissa sen keikalle. Niin, no, varmasti löytyy perille. Puoli tuntia myöhässä, koska me ei tiedetty, missä on Töölön kisahalli. Miten Iisakki, sä asut kans täällä asuntolassa, oot sä poistunut tästä Laajasalan perimetrystä? On mulla vähän enemmän kokemusta sille, mun paljon noita sukulaisia sun täällä, mutta sen sun asuntolahan oli tuolla silloin. Itse asiassa me oltiin tuossa toi rivari tuolla, niin siellä oli omat kämpät urheilutoimittajille siellä. Aivan. Me oltiin siellä sitten. Minkälaista siellä oli sitä asuntoa? Ihan mahtavaa. Meitä oli 5 urheilutoimittajaa samassa kämpässä ja ne kaikki 5 oikeastaan tyyppiä muutti jostain muualta kuin Helsingistä. Yksi oli Jyväskylästä, yksi Turusta, yksi sitten Seinäjoelta ja yksi Teuvalta ja minä Lapista, niin me oikeastaan me kaikki 3 niin kun katsottiin tätä Helsinkiä sillä vähän niin kuin ulkopuolisen silmin. Aivan. Me hitsauduttiin aika hyvin yhteen siinä. Joo. Niin meistä on tullut siis tosi hyviä kavereita jälkeenpäinkin ja muistellaan Laajasalo-aikoja kyllä tosi lämmöllä niiden kanssa. Jonna, sä oot Porista, ei anneta sen häiritä meitä tässä vaiheessa. Ja sit sä oot tehnyt aikaisemmin sairaanhoitajan töitä muun muassa teho-osastolla, tai pääasiassa ilmeisesti teho-osastolla, niin minkälainen harppaus oli siitä hektisestä maailmasta mediamaailmaan? Löytyykö samoja lainalaisuuksia? No, löytyy itse asiassa just se hektisyys, on niin kuin varsinkin tuolla uutismaailmassa, niin siellähän yritetään olla mahdollisimman nopeita aina, niin tavallaan ehkä se yhdistää niitä. Ja sitten mikä mua auttaa, oli hyvä tuuri sinänsä, että korona puhkesi just silloin, kun mä menin maikkarille, niin oli aikamoinen etu, että ruvettiin puhua ensimmäistä kertaa Suomessa julkisuudessa, että mitä on tehohoito. Ja mä tiesin, mitä on tehohoito. Ja niin se oli tavallaan ehkä mulle myös onni, että mä pystyin niin kuin hyödyntämään sitä edeltävää ammattia siinä. Ja sitten ehkä se niin kuin, osaa pistää asiat oikeaan perspektiiviin, että mä aina välillä naureskelenkin tuolla maikkarilla silleen, että no, et ei ainakaan kukaan kuole. Et se on niin kuin step down vähän, niin kuin pystyy ottaa lungimmin silleen, että ei ole kenenkään henki kyseessä. Että joo, mutta on ollut hyötyä kyllä joo. Käyn tuolla Auroran ja Antin Allas-baarissa, sillä että ollaan sopivan levoton meininki, niin mitä siellä tapahtuu? Tervetuloa takaisin tänne lämpiöön ja meillä saapuu koko ajan lisää meidän alumneja paikalle. Meillä on täällä nyt Jenni ja mä esitän Jennille yhden kysymyksen. Mitäs silloin, kun sä oot opiskellut meiltä Laajasalon opistossa, niin mikä on sellainen noloin tai hauskin muisto, mitä sulla tulee mieleen niiltä ajoilta, kun sä opiskelit? Noloin. No niitä on varmaan paljonkin kaikenlaisia noloja
tapahtumia. Okei, ehkä yksi tulee silloin, kun radiokurssi alkoi ja tehtiin ensimmäinen radiolive, niin mä en tiedä, jännitti niin paljon, niin sitten heti kun se alkoi, niin mähän painoin siis, ennen kuin mä ehdin sanoa yhtään mitään, niin nextiä, että mentiin biisiin. Ja siinä totta kai meni pasmat aivan sekaisin, ja sitten sieltä tuli just joku Jenni Vartiaisen väärään suuntaan tai jotakin, ja sitten mä olin vaan sille, että okei, nyt mun pitää jotenkin tämä homma hoitaa, ja sitten mä heitin jotain spiikkiä siitä Jenni Vartiaisen väärään suuntaan, että tämä lähti ihan niin kuin tämä lähetyskin tai jotain, mutta se on ainakin sellainen, mikä on jäänyt mieleen. Ja se oli hyvä, että siihen tuli se virhe, koska se oli heti pois alta, koska se virhe tulee jossain vaiheessa kuitenkin. Joo, ymmärrän täysin. Meillä on käynyt täysin sama juttu ja myös aika monelle muullekin koulukaverille silloin, kun opetellaan sitä radion käyttöä. Kyllä, ja sehän tapahtuu vielä siinä kohtaa, kun sitä tehdään työkseenkin. Niitä virheitä ei pidä pelätä, koska ne ei lopu siihen. Niitä tapahtuu, vaikka sä oot tehnyt 10 vuotta, niin aivan varmasti tapahtuu niitä virheitä, niin ne vaan pitää oppia sitten handlaa. Jep, virheitä sattuu aina ja niistä opitaan. Kyllä. Mut hei, kiitos paljon Jenni. Kiitos. Ja mennään takaisin studioon, missä Jenni ja Nea on kanssa ihan pian vieraana. Kiitti. Siinä kuultiin virheitä ja niistä oppimisesta. Tuleeko mieleen joku hirveä moka, mikä on tullut tehtyä vaikka live-lähetyksessä? Niitä on tosi monta. En täydellisyys sinänsä kiinnosta ketään, mutta itsellähän se on tietty vähän kurjaa, jos isommin mokailee, että menee sanat ihan sekaisin tai oot väärässä paikassa väärään aikaan tai sanot ihan väärää asiaa tai jotain vastaavaa, mutta ne kyllä mun mielestä kuuluu tähän työhön, että ei se ole mitenkään vaarallista. Niin, mitä Jenni just sanoi tuossa, ne jatkuu kyllä työelämässä, että sitä alkuu ura alussa, no jos urasta voi nyt puhua, kun se on hyvin lyhyt vielä tässä media-alalla, mutta alkuun sitä jotenkin rypemää siihen, että voi ei, että miksi mä tein noin ja oi, ja nyt on silleen, oi paska, no se meni nyt. Ja sitten 5 minuutin päästä on jo seuraava lähetys, että siihen ei voi jäädä rypemää. Että ei menetä yöunia koko viikoksi. Niin, ainakaan vielä ei ole tapahtunut niin suurta mokaa, että olisi menettänyt ne yöunet. Ne saattaa ekan kerralla mennä, mutta sitten jos sitä resilienssiä ei saa kasvatettua, niin sit työ on ihan mahdotonta, koska kun niitä virheitä sattuu, niin sä et voi koko ajan kierskellä sellaisesta, mä sanoin sen nimen väärin tai mä luulin tuota ihmistä toiseksi tai jotain vastaavaa. Mulla jäi kerran esimerkiksi mikrofoni päällä, kun mä olin ankkurina ja tehtiin lähetystä ja sitten mä tietysti luulin, kun normaalisti mikkiliuku menee aina kiinni sen jälkeen, kun ei enää kuvissa olla, niin sitten mä rupesin puhumaan niin ohjaamoa, että minä kuulen Steffkihän känniseltä tossa. Ja se meni sinne lähetykseen, kun mulla oli vähän sanat sammaltanut. Että se meni sitten sinne lähetykseen, mutta näitä käy. Mutta sen lähetyksen ihmiset muistaa. Niin, kyllä. Mulla kävi niin, että mun ensimmäinen ankkurointi, siis me kun ankkuroidaan uutisia, niin meillä on sellainen poli, sellainen prompteripoli, mistä niin kun me luetaan se uutisteksti. Niin te itse poljette sitä pauttia siihen? Joo. Hei, niin mun ensimmäinen lähetys alkoi ja mulla oli vieras siellä. Sitten mä tajusin just kun se lähetys alkoi, että tämä prompteri jotenkin jumissa, että tämä ei niinku pyörittää teksti ollenkaan, että se ei mene niinku alaspäin. Sitten mäkin tunsin mun otsalta, kuinka niinku hikipisarat alkoi valumaan näin ja se mun vieras katsoi sen vieressä sillä, että mitä tässä niinku tapahtuu. Mutta se oli se hetki, jolloin mä niinku aloin toisen oman persoonan esiin, jos mä tunsin sen asian. Mä olin sillä että hetkinen, että en mä nyt tarvii mitään niin prompteritekstiä. Että kyllä mä pystyn tämän juontamaan, koska mä oon itse tähän asiaan niin perehtynyt. Niin se oli tosi hyvä hetki ja se niin kuin, jotain mulla niin naksahti sillä päässä sillä että mähän toimittaja, mähän osaan itsekin puhua. En mä tarvii sitä prompteritekstiä niin just nytten tähän, vaan mä voin sanoa ne omat sanat tässä ihan rauhassa ja tästä tulee tosi hyvä. Ja mun tuottaja sanoi sillä että mä huomasin tämän episodin, mutta se, miten sä niin kun käänsit sen kuitenkin voitoksi, niin ei huomannut mitään, että sulla olisi ollut ongelmia. Ja siksi meillä on ne paperit. Niin kun, joo, paperit on aina olla hyvä mies. Tuo opetti mulle sen, että sulla pitää aina olla ne A4-set siinä niin varmuuden vuoksi, jos käy näin. Mutta se kamerakin jotenkin antaa ihan hirveästi anteeksi jossain määrin, että välttämättä se katsoja ei kovin helposti näe sitä, että sua jännittää. Sanoo, se on jännä juttu. Mutta nehän sanoo täälläkin, että radio on siitä raaka, että sillä pärjää vain äänellä, mutta telkkarissa voi vähän silleen, ei nyt huijata, mutta joo, vakuuttaa paremmin. Mm. Kyllä. Hei, miten Inkeri, sä omin sanoin tituleerat, että voitit viime keväänä Lotossa tai sait kaupungin viljelyspalstan? Mietinkin, ja laitoit kädet multaan, niin saatiin ei näy pankkitilillä vielä. Minkälaista oli tehdä podcastia ja miten sä päädyit, onko intohimo? No, puutarhanhoidossa. Puutarhoitto oikeastaan semmoinen se eka ohjelma, minkä mä itse pitsasin Ylellä ja se menee silloin ekan pandemian vuonna me mietittiin, että kun mä
mun nykytyö on Yle Tapahtumien urheiluyksikössä, mikä hoitaa muun muassa linnanjuhlia ja tällaisia isoja eventtejä. Ja sitten mä teen siellä semmoisia reagoivia ilmiöitä muun muassa. Niin mietittiin, että mikä nyt tässä ajassa on sit sellaista, mistä ihmiset voisi saada iloa, kun me kaikki joudutaan nyt käpertyä siihen pieneen omaan yhteisöön. Ja sitten ajateltiin, että no, että puutarhahoito, ja siitä tehdään yleensä vaan sellaisia ohjelmia, että kaikki uusiksi, kaikki lannataan ja sillä räjäytetään ja sitten rakennetaan uudestaan, mikä ei ole realistista niin suurimmalla osalla ihmisistä. Ja sitten lähdettiin miettimään, mitä siihen tilalle voisi tehdä. Ja sitten sitä kautta sai niin opetella sen kokonaisen ohjelman, monialustaisen ohjelman konseptoinnin ja tekemisen. Että se on just se, että en mä semmoista ole koulussa oppinut, mutta sitten 10 vuoden jälkeen se tuli töissä vastaan. Mutta se puutarhajuttu, se on mulla, mä oon vähän semmoinen sunnuntai-puutarhuri, että mä en ota sitä hirveän vakavasti. Et nyt kun mä oon tehnyt näitä ohjelmia pari vuotta näitä puutarhajuttuja, niin sitten siihen on tullut semmoinen tietty tatsi ja mä oon saanut oppia sit mun kollegalta Taina Suoniolta tosi paljon, mutta mä oon enemmänkin semmoinen, että siitä varsinkaan ei voi stressata, koska kasvit kasvaa, että niille voi tehdä ihan mitä tahansa ja toivoa sit parasta, mutta ei niiden puolesta voi päättää. Kiinalainen sanalasku kuuluu niin, että jos haluat ikuisen onnellisuuden, niin ryhdy puutarhuriksi. Mistähän se suosio johtuu, että ihmiset niin kuin sitten... No silloin kun me mietittiin, että miksi semmoista puutarhasisältöä kannattaisi tehdä, niin pohdittiin sitä, että ihmiset on nykypäivän, en tiedä töistä, mutta ainakin itse huomaan sen, että on tosi paljon etääntynyt kaikesta konkreettisesta, koska kaikki tehdään niin kuin aika kliinisesti koneella, eikä me varsinaisesti kaikki liha tulee meille vakuumissa ja jauho tulee jauhettuna ja niin kuin näin poispäin, että me saadaan kaikki aika tosi valmiina, mutta siinä puutarhajutussa sä et voi, se on niin kuin jos sä teet sitä, niin sun on pakko laittaa se siemen ja hoitaa sitä ja käy se koko prosessi läpi. Ja sit se, että saat aikaan vaikka tomaatin, niin siitä tulee paljon onnellisempi kuin mieli kuin monesta muusta asiasta. Se näkee konkreettisesti. Niin, ja sitä ei voi lahjoa, eikä sitä voi kiirehtiä. Miten te lähdette juttuideoita ylipäätään miettimään? Tuleeko ne jostain ylempää aina, että nyt tästä näin juttua? Vai joo, meillä on suora yhteys. Joo, sieltä tulee ylempi voima. Kyllä se sekä että aika paljon me työstetään taustalla semmoisia ideoita, mitkä saattaa konkretisoitua vasta viikon kahden päästä tai jopa kuukausien päästä. Sekin on mahdollista, kun me tehdään tämmöisiä pidempiä juttuja, mutta sitten saattaa olla, että me nähdään esimerkiksi somessa jotain, mikä puhuttaa. Ja sitten me mietitään, että miten me muodostettaisiin tästä artikkeli, miten me lähdettäisiin tätä tekemään. Mutta aika paljon myöskin meidän uutispäällikkö sitten on kerännyt myöskin kamaa, joita se sitten jakaa eteenpäin. Tosi vaihtelee tosi paljon. Että... Ja saadaan kyllä myös tuoda paljon omia ideoita, mitä voi siis ihan omassa arkipäivässä sä voit huomata just jostain somesta tai kadulta tai mistä tahansa jonkun mielenkiintoisen jutun ja sitten ehdottaa sitä pomoille. Ja sitten monesti ne kyllä innostuukin. Sitten se on aika kiva, että sä pääset myös niin kuin omia kiinnostuksen kohteita tuomaan esille ja tekee juttui niistä. Että se on kyllä tosi kiva. Oliko teillä selkeitä silloin tällä Laajasalossa, että mikä se oma juttu on? Ei. Eli ei ole vielä ei, hätää, kyllä. Jos ei ole ihan varma, että mitä haluaa tehdä. Ehkä ne oli vähän erilaisia sitten ne haaveet ja tämmöiset, että nekin voi vaihtua vuosien saatossa tosi paljon. Että ehkä minusta tuntuu itsestäni, että minulla oli jotenkin silloin sellainen kiiltokuva-idea siitä, että minkälainen toimittaja mä olisin, että mä olen joku urheiluankkuri tai joku tämmöinen, joka tekee tismalleen niitä iltauutisia ja hoitaa sen jutun, mutta ei se nyt mennyt niin. Että sen jotenkin sen niin kuin tietyn inspiraatio voi löytää ihan jostain yllättävästäkin asiasta. Ja sitten mikä on mun mielestä tällä alalla, media-alalla tärkeä muistaa myös se, kilpailu on ihan järkyttävä kovaa, se on tosi raakaa ja sä tuut torjutuksi todennäköisesti useamman kerran. Ja mun mielestä se on pötypuhetta, ketä sanoo, että tai jos suoritetaan lohduttaa sillä, että älä ota sitä henkilökohtaisesti. No miten sen muuten voi ottaa kuin henkilökohtaisesti, kun se on minä, ketä on hakenut ja se on minä, ketä ei ole valittu siihen. En mä ainakaan pysty siihen. Kyllä musta tuntuu edelleen pahalta, että jos mä haan johonkin prokkikseen, niin kuin mä oon maikkarillakin hakenut, enkä mä oon päässyt. Niin kyllä mulla ainakin tulee siitä tosi huono olo, että tavallaan ei voi vaan miettiä sitä, että se media-ala on kivaa ja upeeta, vaan siihen kuuluu oleellisen osana myös se, että sä tuut idean kanssa, että toi on ihan paska. Ei toteuteta. No ei ehkä sanota tuolla tavalla, mutta niin kuin käytännössä näin. Ja sä haet monia juttuja, sä et tuu pääsee, sun täytyy vaan hakea uudestaan. Jotenkin ajatella, että kyllä musta löytyy se, että mä näytän niin kuin vielä, että se kuuluu sitten kyllä tähän. Tuossa aikaisemmin nähtiin pätkä Katja Stoolin haastattelussa, jossa kysyttiin, että mitä hän kertoisi itselleen, Laajasalo-aikaiselle itselleen, niin mitä te kertoisitte itselleen? No varmaan sitä, että asioiden ei tarvitse tapahtua niin nopeasti kuin silloin sitä toivoisi. Ja
Sitten mä oikeastaan olen aika tyytyväinen, että monet asiat tapahtuivat vasta niin kuin 27-vuotiaalle mulle eikä 20-vuotiaalle mulle. Että mä oon varmasti pystynyt niin kuin saamaan niistä enemmän irti ja ole kypsempi, koska musta tuntuu, että toimittajan työ on ainakin semmoinen, että siinä ei yhtään haittaa sellaiset eletyt vuodet. Että vaikka tämä ala on tosi raaka, niin kuin sä sanoit siitä, että ja mä yhdyn täysin tuohon, että sitä on tosi vaikea. Muiden voi olla vaikea ymmärtää sitä, että ne päätökset tuntuu aina henkilökohtaisilta, kun sua ei valita johonkin, mihin sä oot täysin hakenut. Koska se on erilaista, kun me pelataan niin kuin tällä aika paljon myös ja sillä omalla persoonalla. Mutta mun mielestä se on vaan hyvä, että tulee vuosiin mittariin, koska se perspektiivi ja kontekstointikyky niin kuin kasvaa siinä samalla. Kiitos. Hei, meillä alkaa aika loppumaan. Meillä on seuraavat vieraat tuolla jo odottelemassa. Mutta te hei, saatte jatkaa lämpiön puolella siellä. Antti ja Aurora varmasti esittää teille kiperiä kysymyksiä. Kiitos tosi paljon, että tulitte meidän vieraaksi. Meillä on tähän väliin meidän opiskelijoiden tuottama materiaali. Lähdetään katsomaan, mitä Lauri Salovaara lähettää terveisiä. Kuka olet meille. Ja minä vuonna olet valmistunut Laajasalon opistosta? Herra Jumala, nyt joutuu mennä kapteenin lokikirjassa pitkälle. Mä oon siis Jere Pehkonen Yle X aamussa juontajana Poikelus Pehkonen ja Parikka -ohjelmassa. Mä oon valmistunut 2013, joo. Miten sä päädyit silloin joskus muinoin Laajasalon opistoon? No se on pitkä story, jonka voi ehkä lyhyesti kiteyttää sille, että en oikein tiennyt, mitä pitäisi tehdä isompana. Ja sitten tuli kaksi vaihtoehtoa, että lentäjä tai sitten radiotoimittaja. Lentäjäkoulu maksoi muistaakseni 16 000 euroa valtion takaamana, sitten yksityisenä 200 000 ja sitten Laajasalo-opisto olisi joku 3000 euroa. Niin mä ajattelin, että aloitetaan siitä, kokeillaan sitä ensiksi. Miten sä sun matka sitten täältä Laajasalon opistosta on tänne Ylelle sitten? Miten päädyt tänne? Yle Puheella oot ollut ainakin aiemmin. Joo, Yle Puheella. Mä menin suoraan Laajasalosta silloin 2013, kun valmistuin, niin mä menin harjoitteluun ekaksi Yle Puheelle monen mutkan kautta. Ja sitten jäi siitä suoraan Puheelle töihin ja siinä kerkesi vierähtää semmoinen kuutisen vuotta. Ja sitten 2019 siirryin tähän Yle X:lle. Ja mitä sitten haluaisit sanoa opiskeluaikojen Jere Pehkoselle? Ota enemmän irti, nautin niistä hetkistä. Kyllä. Koska siellä kuitenkin, mitä sitten jälkeenpäin, vaikka sitä toitotettiin siellä monesti tuon radion tekemisen yhteydessä, täällä saa kokeilla ja tehdä sitten kaikkea. Niin ehkä sitä ei tuli kokeiltua, mutta ei ihan kaikkea kuitenkaan, koska sitten työelämässä niin ei ehkä välttämättä ole samanlaiset vapaudet tehdä kaikenlaista. Ja show jatkuu, siellä oli Jere Pehkonen äsken. Kyllä, ei Lauri Salovaara, vaikka kovasti lupailin. Katsotaan, nähdäänkö me Lauria vähän myöhemmin. Ei pahentunut kuitenkaan. Ei, juurikin. Meillä on hei uudet vieraat täällä studiossa. Meillä on täällä näyttelijöitä vuorostaan. Nyt on nähty paljon radio- ja toimittajalinjaa. Meillä on täällä Oona Kare ja Oksana Lommi. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Ehittekö te käydä tuolla lämpiön puolella pyörähtämässä? Kyllä, me siellä oltiin ja juteltiin hetki. Törmäsittekö vanhoihin opettajiin? Ei. Te olette vähän eri tosissaan, te ette ollut medialinjalta, vaan te olitte näyttelijä. Oliko siihen aikaan samat linjat siis, eli näyttelijän työn ja, joo. ja elokuvataiteen linjat taisi olla joo. kaksi eri. Joo, te olette sieltä. Miten kun te olitte täällä opiskelemassa, kuvittelitteko, että päädytte just tekemään sitä, mitä nyt teette? No siis mä en ottanut sitä mitenkään itsestäänselvyytenä, että mä saisin tehdä näyttelijänä töitä. Mutta kyllä tämä oli itse asiassa se, mitä mä toivoin ja nyt teen näyttelijänä töitä ja olen just valmistunut TEAKista ja näin. Niin. Onneksi olkoon. Kiitos. Niin kyllä mä oon todella iloinen ja tyytyväinen. Mites Oona? Kuvittelitko Laajasalossa opiskellessa, siis että tässä olet nyt? En mä ehkä vielä silloin. Silloin mä oon opiskellut täällä vuonna 2012, muistaakseni. Ja se oli Kallion lukion jälkeen jotenkin niinku ajatteli, että Laajasalo-opisto ja se näyttelijän työn linja jotenkin olisi semmoinen paikka, missä haluaisi jatkaa sitä teatteri, kun Kallion lukiossa oli teatteri-ilmaisun kursseja, niin sitten jotenkin luontaisesti jatkoi, mutta en mä ehkä silloin myöskin mietti muita vaihtoehtoja opiskelujen suhteen. Siitä on niin pitkä aika. Minkälaiset valmiudet antoi sitten tämä Laajasalon opiston näyttelijälinja, kun lähditte sitten myöhemmin? Oksana menit sitten teatterikorkeakouluun täältä. Joo. No kyllä se antoi. Mä en ollut näytellyt ennen tätä koulutusta. Okay. Mä olin kyllä tanssinut koko
ikäni ja me ollaan tanssittu myös yhdessä samassa paikassa. Mutta tota, niin kyllä se antoi tosi paljon, siis esitteli mulle näyttelijän taidetta ihan niin kuin ensikosketuksen sain tätä kautta ja kyllä mä luulen, että ensikosketus on tosi tärkeä, että minkälainen se on ja mä sain kyllä tota, käyntiin inspiraatiota ja semmoisia perustyökaluja, millä esimerkiksi kouluhauissa niin oli, pystyin todellakin hyödyntämään niitä. Joo. Mites tota, Oona, sä oot näytellyt Salkkareissa pitkään Marianne roolissa. Sekoittaako ihmiset sut vielä tuolla kaduilla häneen tai, tai kutsutaanko sua Marianneksi jossakin? Ei enää. Siitähän on jo aikaa. Siitä on jo pikkutavi. Joo, ei, ei enää sekoiteta, mutta on saattanut tulla ihmiset sanomaan, että hyvin vedetty rooli ja milloin Marianne tulee takaisin, mutta, mutta näin. Pystytäänkö tällaista vielä lupaamaan? Onko Marianne tulossa takaisin? Never say never. Mutta oli, se oli tärkeä rooli kyllä. Siinä näytettiin niin kuin mielenterveyden, mielenterveysongelmien kanssa painivan nuoren naisen elämää, niin se oli tärkeä rooli. Kurkataan tässä välissä tuonne lämpiön puolelle, mitä Antti ja Aurora on siellä keksinyt meille. Yes. Tervetuloa takaisin tänne lämpiöön ja meillä alkaa meidän ensimmäinen ohjelmanumero. Niin, morjesta pöytään. Me ollaan rakennettu tämmönen laatikko. Mitä niin muistoja erityisesti autoista, ja meidän vieraan tulee arvata, että no niin, meillä ääni kulkee toivottavasti. Siellä oli pikkasen lämpiössä äänen kanssa ongelmia, mutta ei hätää, meillä juttu täällä luistaa. Vai luistaako? Luistaa. Oona, sä oot vastikään tehnyt monologin Saako taivaassa punaviiniä. Minkälaista käsikirjoittamispuoli on, on verrattuna siihen näyttelemiseen? Aivan ihanaa myöskin, mutta se on aika semmoista niinku viilausta ja viilausta ja viilausta ja kauhean sellaista niinku tosi erilaista kuin sit näyttelijän työ. Näyttelijän työ on niin kokonaisvaltaista. Se on tavallaan tosi semmoista... No, kirjoittaminen on niin eri maailma, mutta kirjoittamisen kautta pystyy sitten eri tavalla luomaan. Joten se on ollut tosi, tosi tärkeä asia mulle aina kirjoittaminen, niin oli ihana nyt luoda tällainen monologiesitys. Saako sitten näyttelijän työhön enemmän sitten kirjoittamisen kautta myös? Kyllä, kyllä mä koen, että myös näyttelijän työhön kirjoittamalla päiväkirjaa tai kun sulle kerrotaan sun hahmo tai näytetään teos ja sä luet sen ja sit sä alat kirjoittamaan sun roolihahmon näkökulmasta vaikka päiväkirjaa, ihan semmos niin kuin tajunnan virta, niin kuin sä vaan kirjoitat ja kirjoitat, niin sit sä voit saada siihen sun hahmoon aika paljon enemmän ulottuvuuksia ja tavallaan sun mielikuvitus lähtee rullaamaan, kun sä kirjoitat. Ja siinä on semmoista niin kuin tavallaan järkeistettyä ajatusta, vaan se on vaan semmoista lennokasta ja sä pystyt poimimaan sieltä semmoisia, aa, näin se mun hahmo tavallaan voikin tehdä. Tai, ja varmaan tiedätkö, kaikilla taidealoilla on toimittaja tai näyttelijä tai, tai mikä tahansa, niin kun on taideala, niin se kirjastaminen on varmasti sellaista aika vapauttavaa myös, siinä pääsee pohtimaan sitten asioita. Miten te molemmat olette tehneet kahdella kielellä? Oksana, sä teet sekä suomeksi että ruotsiksi Svenska Teatternissa paljon. Miten eroaa suomen kielellä tai sitten taas on, kun sä teet, oot ollut myös Kööpenhaminassa opiskelemassa, niin miten eroaa suomeksi tai, tai vieraalla kielellä esiintyminen? No, mulla on suomi ja ruotsi tosi niin kuin vahvat kielet ja kaksi äidinkieltä voiko olla, mä en tiedä, mutta no. Niin ne on semmosia, mulla ainakin niinku vivahde-eroja ja ruotsin kieli vie mut jotenkin vähän niinku lapsuuteen ja ne herättää erilaisia mielikuvia, kun sit taas suomen kieli on mulle enemmän semmonen asia ja aikuiskieli, koska mä oon käynyt lukion suomeksi. Niin sitten mä riippuen niinku tekstistä, niin mä välillä myös, niinku jos vaikka on suomenkielinen teksti, niin mä käännän sen itselleni ruotsiksi. Joo. Tai jos on ruotsinkielinen teksti, niin mä voin kääntää sen niin kuin sit suomeksi, että mä saan erilaisia laatuja siihen, mutta
Mutta tota, en mä osaa sanoa muuten, miten se, ei se vaikuta mulla hirveästi muuten. Mites Oonalla, onko se itse ilmaisu erilaista eri kieltä? Kyllä se ehkä jollain tavalla on, että Kööpenhaminassa kun opiskelin siellä näyttelijän työtä, niin se oli englanniksi. Ja totta kai aluksi meni hetken aikaa, koska mulle taas äidinkieli on suomi, niin siinä meni hetken aikaa, että sen... Mutta mulle taas englanniksi näyttänyt, että se on ollut jotenkin niin suurta, jotenkin semmoista niinku kauhean mahtipontista ja jotenkin semmoinen kuin Shakespeare-lavalla, niin sä oot vaan silleen to be. Dramaattista. Ja jotenkin niinku äänikin on matalampi, kun puhuu englanniksi. Mutta toi on totta, että kyllä mulla niinku ruotsin kielessä nousee mun ääni paljon enemmän. Joo. Ja tollaisia eroja on kyllä ehdottomasti. Joo. Kyllä semmoisia niinku... Mä kävin vaan katsomassa niitä sen Kööpenhaminan koulun sivuja, niin siinä oli hakuprosessissa se, että piti tehdä omalla äidinkielellä joku akapella kappale. Okei. Mä kyllä lauleskelin siellä, mutta mun mielestä meillä oli niinku, mä en kyllä muista, että mitä mä oon laulannut. Minkälainen se hakuprosessi siihen oli? No monivaiheinen. Aika samanlaista, miten niinku muissakin teatterikorkeakouluissa on, että siellä on sitä improa ja sitten siellä on tekstejä ja sitten siellä on dialogeja ja sitten siellä on just niin sen musiikillista osuutta ja tanssillista osuutta. Mutta mitä mä tykkäsin siitä koulusta, niin jo pääsy kokeissa oli semmoinen fiilis, että täältä oppi. Että mä sain tästä jo tavallaan jotain ja tuntui, että opettajat on silleen let's do this tai silleen jotenkin, että ne oli, että nyt vaan annetaan mennä. Tuntuu, että on oikeassa paikassa. Joo. Kenties. Joo. Miten sitten, kun mietitte itseänne täällä Laajasalon aikoina, niin minkälaisia vinkkejä te antaisitte nuorelle itsellenne? Voi että, aika paljon kaikenlaista. Ensinnäkin ainakin mulla oli tosi paljon energiaa, koska kaikki on uutta ja on ihan semmoisena niin kuin sienenä vastaanottaa kaikkea. Ja se on niin kuin, se on tosi ainutlaatuista myöskin, että sit vanhenee ja sit hidastuu ja niin kuin, että nauttii siitä energiasta, mikä on. Ja myös on niin kuin auki sille, että maailma on auki nuorena ja on se vieläkin, mutta siis eri tavalla. Ja ehkä semmoinen niin kuin, ainakin itselleni olisin sanonut vaan sitä, että pitää vaan niinku huolta siitä ja kiinni siitä omasta jutusta ja ei lähde liikaa niinku etsimään vastauksia niinku jostain toiselta tai jostain ulkoa, vaan että pysyy niinku lähellä sitä omaa juttua ja niitä, sitä omaa historiaa ja omaa kehoa ja kaikkea. Sieltä ne vastaukset kyllä tulee. Niin se semmoista ehkä, etenkin nykyään kun on niin paljon niin kuin koko ajan tulee niin kuin somesta ja muualta niin kuin, vaikutteita, niin sitten, että taiteilijana musta on niin kuin tosi tärkeää, että pysyy se kommunikaatio ja yhteys omaa itseensä vahvana. Ehkä sellaista, että kun se ulkomaailma ei ole tavallaan enää se lintukoto, minne koulussa aina pääsin menemään, että se oli semmoinen niin turvapaikka, missä pystyi luoda ja tehdä ja niin kuin, se on aivan ihanaa aikaa. Silloin tuntuu, että mä pystyn mihin vaan ja sitten tavallaan kun sä valmistut, niin sä oot vaan minä pystyn mennä ja mitä mä nyt teen. Niin jotenkin sitä, että sit vaikka niin kuin rupeaa luomaan itse rohkeasti vaan, tekee niitä asioita, mitä jotenkin on oppinut siellä koulussa tai jotenkin tuntuu, että tätä mä haluan tehdä, niin sitten vaan rupeaa itse tekemään, rupeaa kirjoittamaan, rupeaa luomaan, rupeaa ihan mitä vaan. Luottaa siihen prosessiin niin. Vähän enemmän. Joo. Jep. Joo, kirjoittaa päiväkirjaa, koska mulla on, niin kuin, mä en muistaisi muuten Laajasalosta ehkä hirveästi, koska on niin paljon uutta, mutta sitten kun lukee päiväkirjaa, niin siellä on kaiken näköisiä tarinoita. Pitäisi teidän kirjoittaa oppimispäiväkirjaa silloin teidän aikoina? Meillä on nimittäin oppimispäiväkirja ja just siis... sitä varten, että me voidaan reflektoida vähän, että miten jotkut se kirjoittaa, jotkut ei. Joo. Kirjoittakaa oikeasti. Mullakin on sillä alkuvuonna hirveät litaniat, sitten yhtäkkiä vaan jotain, ei enää vähän jotain.
alkaa alkaa hirveällä tekstillä ja loppuvuosi on vaan sillä että oho hups. Sitten enää näet mitä tässä on. Mutta silloin sitä varmaan elää oikeasti sitä niin, hetkeä myös. Se on että, totta. Mutta joo, oikein, joo. Oikein hyvä, hyvä vinkki. Mm. Meillä alkaa Isokin kanssa loppumaan aika. Noin. Aika hujahtaa hirveällä vauhdilla. Kiitos, että pääsitte mukaan ja tervetuloa myös jatkaan vielä iltaa tuonne lämpiön puolelle tai alumnijuhlaa, jos aika näin sallii. Kiitos. Katsotaan, mitä meidän opiskelijat on teitä varten valmistellut. Minkälainen on teidän tyypillinen koulupäivä? Kaikki tulee myöhässä. kaikki päivät näyttää erilaiselta. Mitä esimerkiksi tänään olette tehnyt? No nyt meillä on oikeastaan aika epätyypillinen koulupäivä. Meillä on meidän toinen lyhärikierros käynnissä, eli nyt harjoitellaan näyttelijöiden kanssa ensi viikolla kuvattavia lyhyttelokuvia. Meillä just nyt päättyi dialogikurssi, eli me käsiteltiin Minna Kantin tämmöistä Anna-Liisa-näytelmätekstiä, ja siitä tehtiin erilaisia harjoitteita, ja se on ollut nyt paljon pinnalla, ja sitten meillä oli sen demoesitys sen päätteeksi siitä, ja sitten on perusimproa ja kaikkea mahdollista. Sitten meillä on Aallosta välillä ollut ja muualtakin vierailemassa, vaikka ääneen erikoistuneet opettajia tai kuvaa erikoistuneita, ja sitten ne pitää semmoista luentomaista opetusta, ja sitten me päästään testailemaan sillä, että miten se toimii käytännössä. Ja sitten kanssa se, että kaikki, jos vaikka joku erityisesti tykkää kuvaamisesta, niin sitten pääsee sillä näissä hommissakin yritetään katsoa, että okei, pääsee enemmän tekemään sit niitä juttuja, mistä on eniten kiinnostunut. Mikä on parasta näyttelijän taiteen linjalla? Mä sanoisin varmaan ihmiset ja sitten se, että täällä pääsee todellakin niinku tekemään ja kehittymään ja oppimaan. Et jos miettii vaikka jatkopaikkoja tai et mihin haluaa hakea, niin tämä valmistaa tosi paljon. Niin. Mitä terveisiä haluaisitte lähettää tuleville opiskelijoille? No ehdottomasti, että kannattaa tosi avoimin mielin ja rohkeasti hakea, että jos yhtään teatteri kiinnostaa, niin täällä kyllä oppii ja kehittyy. Että ei kannata niinku yhtään pelätä tai jännittää, että tänne vaan. Olkaa oma-aloitteisia. Ja valmiita testaamaan kaikkea, oppimaan kaikesta, mutta myös mennä siitä kohti, mikä tuntuu siltä omalta polulta. Meille on saapunut studioon seuraavat vieraat. Eli tervetuloa Radionovan iltapäivän tuottaja Jenni Koljonen sekä Radionovan päivän tuottaja Nea Kärkkäinen. Kiitoksia. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Ihan alkuun, miltä tuntui tulla tänne opistolle nyt sen jälkeen, kun olette ehkä mennyt työelämään jo täältä? Tosi nostalginen fiilis. Oli tosi kiva tulla tänne. Et heti kun tuli kysely, että haluatteko tulla, niin oli kyllä selkeä, että lähdetään juttelemaan vähän tänne teidän kanssa, miten meillä nykyään menee ja näin. Kyllä. Ja mä oon siis itse asiassa käynyt joka vuosi. On ollut ilo käydä täällä. Viime vuonna kävin tässä alumnihaastattelussa ja sitten mä oon käynyt myös puhumassa, että miten koulun jälkeen, että mihin suuntaan on mennyt ja ehkä semmoisia omia vinkkejä, mitä ehkä jaan nytkin, mutta siis nostalgista ja kivaa. No tuohon voisikin ehkä tarttua, että kun teidän opistovuosista ei ole hirveän kauaa vielä kuitenkaan, niin mitä on te näin nopeasti olette päässeet jo tuottajan hommiin? Hyvä. Mitä mekin ihmetellään joka päivä, mutta siis kyllä mä mietin mä valmistuin viime vuonna itse tästä koulusta, niin me ollaan oltu aika paljon etänä silloin, niin aika paljon se on kiinni siitä omasta halusta ja siitä, että miten sä itse hoidat ne sun hommat. Että jos tullaan kouluun, niin tehdään niitä kouluhommia, keskitytään siihen ja hoidetaan kaikki niinku aikatauluihin mennessä ja näin. Niin mun mielestä sellainen oma kiinnostus ja oma niinku tekeminen on se kaiken A ja O siinä. Niin siitä se lähtee, että sitten kun lähtee harkkaan, niin sitten on mahdollisimman paljon niin kuin niitä oppeja siellä repuussa, mitä sä pystyt hyödyntämään sitten siellä niin kuin harkkapaikassa. Et se, minkä takia me ollaan tuottajia, niin on tosi hyvä kysymys. Mutta kyllähän se on lähtenyt siitä, että oli tosi oma-aloitteinen ja teki super paljon duunia silloin, kun oli koulussa ja sitten harkassa myöskin. Että me molemmat ollaan tultu ehkä sille just semmoisella radio edelleen, on kiinnostanut se radio, mutta sitten kun menee sinne harkkapaikkaan, niin kannattaa olla hyvin avoimin mieleen, että mitä se ikinä sulle tarjoakaan, niin siihen kannattaa tarttua. Ja ehkä pitääkin tarttua, jos niin kuin haluaa alalle. Millaiset valmiudet sitten tämä Laisalon opisto antoi teille just radiotyöhön? Et oliko hyvät valmiudet ja oliko jotain, mitä ei koulussa opetettu, mikä sitten yllätti?
työelämässä? No, kyllä mä koin, että tämä oli ihan täysin vörttikoulu käydä siihen nähden, että jos haluaa radioon, telkkariin, mihin vaan, niin jos sä meet niitä polkuja pitkin, mihin sä haluat itse suuntautua, niin sulla on mahdollisuudet kaikkea just sillä omalla kiinnostuksella ja ahkeralla tekemisellä, niin pääsee kyllä pitkälle. Kyllä. Ja sitten niinku se, että täällä koulussa kukaan ei tule sanomaan sulle, että sun pitää tehdä tämä homma. Kukaan ei ole täällä niinku vahtimassa, että mitä sä teet, koska totta kai oletus on se, että jokainen tulee tänne omasta halustaan ja on se halu, niin kuin palava halu tälle alalle, niin sitten myös tekee duunia sen eteen, että en tiedä vastasinko kysymykseen, mutta motivoituneisuus on niin kuin tärkeä juttu. Todella. No onko muuten jotain vinkkejä sit heittää, niin kuin, millä voi päästä eteenpäin? Kiinnittäkää huomiota omiin harkkahakemuksiin, ainakin tällainen niin kuin se kirjoitustaito on niinku yksi A-juttu, mitä sä tuut tarvii ihan sama minne sä meet harkkaan, on se radio, niin ehkä itselle tuli yllätyksenä se, miten paljon me kirjoitetaan sit siellä loppujen lopuksi, niin kirjoitustaito. Okei. Niin ja sitten ehkä myöskin sellainen, että muista olla oma itsensä, että kun tällä alalla sä et voi pärjätä millään muulla kuin olemalla oma itsesi, että sitä ei unohda niinku matkan varrella, että ei tarvi olla niin kuin, vaikka Veronika Verho olisi sun esikuva, niin sä et voi olla Veronika Verho. Et sun pitää olla sun oma itsesi, että sä voit menestyä mitä tahansa tällä alalla sitten teetkään. Että muistaa pysyä niin kuin omana ittenään, niin se on ehkä sellainen hyvä vinkki. Ja sitten koulusta muistaa muutenkin, niin kuin, vaikka me oltiin etänä, mutta ne päivät, mitä me saatiin olla koululla, niin ei me, joilla on nykyään työpaikka tai on päässyt sinne harkkaan, niin me ei oltu niitä, jotka on heti kello 14 lähes täältä koulusta pois, vaan me oltiin niitä, jotka täällä paino duuniin niin kuin ilta myöhään. Minkälaisia haasteita tuottajana voi kohdata päivittäisessä työssä? Laaja kysymys. Laaja kysymys. En tiedä, mistä lähtisi purkamaan. No ehkä, että millainen on niin kuin tuottajan työpäivä vaikka yleensä ja sitten millaisia kommelluksia? Se on tosi vaihteleva, että periaatteessa mennään duuniin, suunnitellaan lähetystä, käydään läpi, mitä on niin kuin maailmalla tapahtunut ja onko se jotain, mihin voidaan tarttua lähetyksen aikana. Ja sitten yleisesti niin kuin lähetyksen runkoa ja jos pitää jotain vaikka haastatteluja sopii seuraaville päiville tai samana päivänä on tulossa joku ihminen haastateltavaksi, niin siihenhän niin kuin liittyy hirveästi kaikkea taustatyötä, että TikTokien suunnittelua ja sitten kaikkien juttujen julkaisemista ja tosi laajasti kyllä kaikkea niin, mahdollista. Kyllä, että toi on varmasti yksi sellainen tosi pieni osa, että vaikea lähteä edes sanomaan, mutta toi oli tosi hyvin sanottu, että harva päivä on sitten loppupeleissä kuitenkaan samanlainen ja sitten me tehdään kuitenkin juontajien kanssa niin kuin työtä tosi tiiviisti, että esimerkiksi vaikka itse Eskon ja Suvin tuottajana, niin mähän teen heidän kanssaan niin kuin yhteistyössä, että se on yksi tiimi ja mitä se nyt ikinä sitten tuokaan, mutta voiko osaisin vastata tarkemmin, mutta ehkä tuutte harkkaan. Kyllä. Hyvät vastaukset. Onko teillä ollut aina lapsuudesta asti unelma ammattina sitten toimia radiossa tai radion parissa? No ei ehkä sellaisesta ihan lapsuudesta asti. Mä muistelisin jotain eläinlääkäriä tai poliisia tai vastaavaa, mutta kyllä niinku multa löytyi jotain keskustelua vaikka 10 vuoden takaa ystävien kanssa, että vitsi mun pitäisi hakea tuonne Laajasalon opistoon, mutta sitten siinä meni 10 vuotta ja tuli oikea hetki ja se oli nimenomaan oikea hetki, koska nyt mä oon saanut työpaikan itselleni siitä. Mitähän mä sanoisin? Ei kyllä oo. Mä olin 9-luokalla siis sellainen, että mulla ei ollut taitoa niin kuin vaikka matematiikassa tai mä en halunnut lääkäriksi niin kuin moni niin kuin kanssaoppilas. Et mulla oli hyvät sosiaaliset taidot. Ja sit mä oon pieneltä paikkakunnalta, niin ei siellä ollut semmoista niin kuin ajatusta edes, että susta voisi tulla joku media-alaan. Ei semmoista tarjottu, niin ei oo ollut sieltä. Että sitten mä oon lähtenyt vaan maailmalle ja sitten sieltä on tullut ihmisiä, jotka on käynyt Laajasalo-opistoon ja sitten sieltä on pikkuhiljaa herännyt sellainen niin kuin kiinnostus, että ei ole ollut itsestäänselvää, eikä ollut siis siinä kohtaa vielä, kun tulin kouluunkaan, niin tietenkin. Voitaisiin tässä välissä käydä kurkkaamassa, millainen meininki tuolla meidän lämpiössä on tällä hetkellä. Tulla tänne! Hei, ollaan tänne näin, no niin. Tervetuloa takaisin tänne meidän Allas-baariin. Meillä on alkanut meidän ensimmäinen ohjelmanumero, koska viimeksi kävi semmoinen kämmi, että meillä loppui tästä mikistä akku ja jäi Aleksin homma aivan kesken.
Eli tosiaan me ollaan rakennettu tämmönen laatikko, missä on käsille aukot ja siellä on semmoinen sisältö, mistä meidän vieras ei tiedä. Vieraalla on aikaa vastata about 1 minuutti, että mitä siellä voisi olla. Ja tosiaan me ollaan saatu tähän ensimmäiseksi Janne. Let's go. Ollaanko me valmiit tähän? Ihan just. Okay. Mitäs? Ihan just. Ihan just ollaan valmiita tähän. Vieläkään. Ei vieläkään. Mitäs jännittääks tää yhtä paljon kuin ensimmäinen päivä Laajasalossa joskus aikoinaan? Oh shit, ei tää mitään verrattuna siihen. Mulla on erittäin varma fiilis tästä verrattuna siihen ekaan päivään. Se jännitti. Tää on easy. Okei. Okay. No jos sä oot itse varmana menossa tähän, niin voidaan sitten varmaan aloitella. Ah. Nakkipiima. Miksi kaikki on vaan näin nopeesti? Eiks ollut? Oli! Noniin! Mut me ooteltiin, että kato sen takia, kun sä oot tälle epävirallisen virallisesti voittanut kuulemma nakkipiilon syöntiä maailman mestaruuden. Kyllä, olette tehnyt hyvin duunia. Kyllä, hyvää duunia. Nyt ota semmonen close-up. Laajasalo, tulkaa kaikki paikalle. Will it? Yes. Ja voidaan mennä takaisin studioon seuraavaan meidän haastatteluun. Risuun me pitää mikit tässä. Sellainen meillä oli lämpiössä. Kiitos meidän edellisille vieraille. Nyt meillä on uudet vierat studiossa. Joonas Vuorola Rytmiksistä ja Tuukka Ritakoski Aalloksesta. Tervetuloa. Ihanaa, että tulitte. Miten teillä menee? Burgerin tai ikin syönyt ja oli hyvä. Kohtuu hyvä. Ihan ok. Ihan eri lailla puhuu äsken. Täytyy testaa itsekin. Mekin käydään välillä aftereilla just treffissä. Niin ei ole syöty siellä aiemmin. Yeah. Miten te päädyitte opiskelemaan Laajasaloon? No mun kohdalla se meni silleen, että mä olin Vantaan kaupungilla töissä. Kesäisin ja sitten mä olin myös ala-asteella töissä sitä ennen niin kuin koulunkäyntiavustajana ja sijaisopettajana ja iltapäiväkerho-ohjaajana. Ihan tämmöinen klassinen, mikä varmaan itse asiassa Tuukallakin, että kuunteli radioa ja paljon ja funtsi aina, että miten ihmeessä mä pääsin tonne itsekin. Ajelin ruohonleikkuria kesäsi ja mietin, että mä periaatteessa pystyisin tekemään tota. Ja mä huomasin myös, että mua kiinnosti kaikki äänimaailma, mikä radioon liittyy. Että hei, miten toi teki tommosen ääni, että mitähän nappii se paino tuolla. Ja sit loppujen lopuksi mä en ikin uskaltanut hakea, mutta mun vaimo laittoi hakemuksen valmiiksi. Ja sanoi mulle, että tuu painaa enteri, että mä en jaksa enää kuunnella tätä suikutusta. Ja näin se meni mun kohdalla. Oliko toi totta? Joo. Okei, mä en edes ollut kuullut tätä tarinaa. Mutta siis mulle ei ollut kyllä ei ollut ihan tommonen tarina, että mä en kuunnellut radioa mitenkään erityisen paljon. Mä ajoin taksia Intin jälkeen 2013 vuoden ja sitten se meni niin, että mun mutsi, no mä en niinku oikein tiedä, mitä mä teen elämällä ja sitten äiti vähän oli silleen, että olisiko toi niinku urheilujuttu sun, kun mä olisin harrastanut paljon ja selastanut himas jotain pelejä ja tällä tavalla. Ja sitten hän sanoi silleen, että siellä olisi nyt sitten huomenna niin Laajasalossa urheilutoimittajalinjalla niin pääsykokeet, että mä tunnen sieltä tämän Rexin, että jos sä haluat sinne mennä, niin mä saan kyllä varmaan sut niin kuin noihin pääsykokeisiin messiin. Ja mä olin silleen, että mulla on niin kuin yövuoro tulossa taksissa, että en oikein tiedä, että voi olla aika rapea se aamu sitten, että yövuoro tulossa, että ilmoita vaan jos haluat. Sitten hän ilmoitti ja sitten hän heitti mut seuraavan aamun sitten tänne pääsykokeisiin ja sitten pääsin sisään. Miten sä selostit himassa pelejä? Tiedät, että se katsoo telkkariin ja tai sitten omia pelejä, kun pelaa peiliä eessä, niin sellaista siinä. Okay. Onneksi äiti patisti. No sitten. Niin, Sasse. No mites sitten, kun olitte ollut täällä, niin miten te päädyitte sitten radioon? No harjoittelun kautta niin kuin varmaan aika monella muullakin. Siihen aikaan, kun mä olin täällä, mä valmistuin 2014, niin oli vielä niin kuin radiolinja erikseen. Ja mä menin harjoitteluista tuonne Nelonen Median radioille, missä on vieläkin töissä. Ja silloin en opiskellut täällä mitään videoihin liittyvää, mutta mä jouduin sitten kuitenkin siellä tekemään pelkästään videohommia. Ja se oli aika silleen mielenkiintoinen startti, kun mut kysyttiinkin, että osaatko painaa niinku rekkiä edes kamerasta. Mä sanoin, että ehkä mä osaan ja siinä mä opin sitten samalla. Ja ilmeisesti sen jälkeen tämä on mennyt vähän ehkä silleen fiksumpaan suuntaan, että tehdään monia asioita samaan aikaan. Mutta mä olin koko ajan siinä niinku radiostudiossa kuvaamassa vieraita, niinku näin lähellä kun me ollaan, niin niitä juontajia. Ja se oli aika hyvä paikka niinku katsoa ja oppia, että miten se hommas kulaa siinä kameran toisella puolella. Joo, mulla on vähän sama, että en kyllä tehnyt niinku koulutusta vastaavaa duunia siellä harkas, mutta että me kävi silleen, että kun me aloitettiin urheilutoimittajat silloin tammikuussa, niin olisiko se ollut huhti-toukokuuta, niin sitten Neloselle tarvittiin muutama harkkari.
ja radiotoimittajilla ei ollut silloin harkka käynnissä eikä crossilla, mikä oli vielä silloin, niin sinne kysyi urheilutoimittajista, että niin kuin, olisiko siellä ketään halukkaita, ja sitten minä ja mun ride or die eki päädyttiin sinne sitten harkkaan, ja mä olin kyllä aika, Joonas oli silloin jo siellä, nelosella oli tullut vähän aikaisemmin. Niin... Mä olin osa-aikaisissa hommissa silloin. Tuke aloitti silleen, että kun sillä alkoi harjoittelu, se oli ehkä 2 viikkoa siellä, niin se lähti 8 viikossa lomalle. Joo. Silleenkin voi tehdä ja silti työllistyä. Niin, mulla kävi kyllä hirveä joulu niin kuin tuon ajatuksen kanssa. Sitten se meni vielä silleen, että mä olin taksiajajassa kuunnellut Lypsyä, ja sitten jossain vaiheessa niin Lypsyn se, joka leikkasi niiden bodeja, niin hänen harjoittelunsa siltä loppui ja sitten kysyttiin, että haluatko joku leikkaa näitä, tai voisiko joku leikkaa näitä podeissa. Mä olisin, että mä voin leikkaa, koska mä oon kuunnellut, niin mä vähän tiedän jostain jotain sitä kautta sitten. Se oli vielä semmoinen ihan yleinen huudahdus siellä niin kuin toimistolla. Niin sinne, että hei, että tää lopetti, että haluatko joku leikkaa, oli Tuke oli silleen, mä voin periaatteessa leikkaa. Joo, et mä oon kyllä ollut aika löysä. Mulla on oikeasti käynyt hirveen joulu. Te teette yhdessä tätä The Boys-podcastia. Mistä idea tähän syntyi ja miten te sitten toisenne halusitte siihen podcastiin? Joo, mä voin kertoa. Eli, elettiin paljon siitä nyt aikaa, kun me eka kausi tuutettiin ulos pari vuotta sitten. Ja mä olin tehnyt Pleikkarin kanssa jotain yhteistyöhommia siihen mennessä jo, ja ne oli luvannut mulle Pleikka Vitosen sieltä. Ja sitten hän alkoi synnyttää siinä vaiheessa, että hänkin haluaa Pleikka Vitosen ehdottomasti, ja sitten me yritettiin niin pohtia, että miten me nyt sulle saadaan, koska kyllä mäkin halusin, että hän saa, että me voidaan pelata kimpassa. Ja sitten ainoa ratkaisu, mikä me keksittiin, että me tehdään tämmöinen podcasti, että me saadaan Pleikkari siihen sponssiksi ja sitä kautta Joonakselle Pleikka Vitonen, että ihan täysin pelkästään siitä syytä, että hän saa konsolin, niin perustettiin se body. Joo, ja semmoinen mukava anekdootti vielä siihen liittyen, että sattumalta Pleikkarin puolen mulla oli ollut jotain keskustelua ja siellä oli silloin kysytty, että tai mietitty, että hei, voisiko joku tämmöinen podcast olla niin kuin hyvä. Ja ekalla kaudella tosiaan Pleikkari oli siinä mukana. Kuuntelivat sen ekan kauden ja totesivat, että ei kiitos enää. Joku toinen yhteistyökumppani voisi ehkä löytyä tähän tilalle. Joo, ei paljon somessa Pleikkari meitä mainostanut, että ne oli aika hissukseen. Mutta mä sain Pleikkari ja kaikki hyvin. Pelaatteko te edelleen yhdessä Pleikkaa? Kyllä, silloin kun mulla on aikaa perhe-elämältä. Joo. No sitten ehkä semmoinen, että millaisia vinkkejä teillä on? Täällä on aika paljon porukkaa, jotka haluaisi niinku radioon. Niin mitkä olisi semmoiset niinku tärkeimmät jutut siinä? Täällä on varmaan istunut aika monta muutakin tässä samalla sohvalla ja kertomassa niinku näitä samoja juttuja, mutta mä mietiskelin semmoista kulmaa, että kun tässä katsoo niinku ihmistä, jos joku tätä katsoo, ei vaan siis, että kun tyypit, jotka täällä on ja täälläkin on innokasta porukkaa, että katsoo näitä, jotka tulee tähän istumaan, niin ei tarvii olla kaikkien semmosia niin kuin hirveän valovoimaisia ulospäin suuntautuneita ihmisiä. Me ollaan itse asiassa Tuukan kanssa aika hyvä esimerkki siitä, että me ei mielellään hirveästi puhuta muiden kuin toistemme kanssa. Eikä me olla verkostoitumassa tuolla joka paikassa. Erilaisia luonteita tuolle alalle voi niinku silti päästä. Et ei kannata pelätä sitä, jos se vieruskaveri on hirveän kova ääninen ja hänellä tulee jotain ihan legendaarista tarinaa koko ajan. Et kaiken niinku mallisia ja luonteisia tyyppejä tarvitaan tälle alalle ja kaikilla on mahdollisuus siihen. Et ei ole vaan niinku semmoista yhtä muottia. Joo, toi on ihan tosi hyvä pointti kyllä Joonakselta, että kun sä sanoit, että teidän luokalla oli niitä, miten sä sanoit sen? Niin, esimerkiksi itse vähän silloin ihmettelin ensimmäisenä päivänä Laajasalossa, että kun mä en ollut äänekkäimpiä meidän luokalta, ja sitten siellä oli semmoisia tyyppejä, jotka ilmoitti, että he on tullut radioon sen takia, koska heidän ääni kuuluu kaikista isoiten, kun he keskustelevat viereiseen huoneeseen, ja heillä on kuulemma. Kaverit sanoivat, että heillä on kaikista hauskimmat jutut. Mm. Niin kyllä mun kävi siinä mielessä, että kuuluuko mä tänne ollenkaan. Mm. Mutta kyllä mä sitten loppujen lopuksi kuuluin. Ja. Aika hyvä neuvo mun mielestä. Joo, hyviä Kiitos. Vinkkejä. Katsotaan seuraavaksi pieni videopätkä. Medialinjalla on aloittanut vuonna 2022 noin 60 opiskelijaa. Alkusyksyn opinnot on tehty 3 eri ryhmässä. Katsotaan, mitä tästä on jäänyt päällimmäisenä mieleen. Kerro, että opiskelet medialinjalla ilman, että kerrot opiskelevasi medialinjalla. Teillä on aikaa 2 minuuttia. Aika alkaa nyt. Kerro, että opiskelet medialinjalla ilman, että kerrot opiskelevasi medialinjalla. Mä luin tosi nopeasti. Teillä on 2 minuuttia aikaa. Aika alkaa nyt. Niin, eli sun pitää kertoa, että sä oot opiskelijalinjalla. Mut ilman, että mä kerron, että mä oon opiskelija. No mennään tänne radiomestaan. Ottaanko siitä vähän harppat nyt ja pistetäänkö show käyntiin? Otetaan kaikki varusteet päälle. Mennään suihkuun. Miten se liittyy meidän? En mä tiedä, kuotaan sitä puhelimella, kun ollaan suihkuun. Miten nää ruokajonoa, tiedät saattaa ruokaa?
Niin mitäs se meidän huominen radiolähetys? Onko se niinku kameramies ja joku juontaja sama aikaan vai? Nää pitää palauttaa samoille paikoille. Joo. Ei, mut siis tiedätkö, kun mulla on medialinjalla, se ei mulla mikään kiire ikinä yhtään. Mennä kohta. Suunnitellaan joku spiikki, vai? Joo, pitäisikö ottaa joku kilpailu? Vedetäänkö tota... Vimmerin shopista tää pystyy? Okei, saat se. Noniin. Tuota painat. Otatteko te? Joo, mä voin ottaa, joo, ihan muuta. Täällä on 50 sekkaa mennyt. Joo, tuleeks maitoa? Joo, mä oon kyllä mailalla. Mailalla tykkään juureista. Onks ideat? No eikö se on nyt se perinteinen? Mikä se on se, 10 vai 9? Se on 10. Ai se on 10, mut niin. Se nukkuu sukat jalassa. Niin. Se on ihan hyvä. Mä kirjoitan sen tänne. Teillä on minuutti mennyt. Ei saa käy. Ei saa sanoa, että mulla on laisana opistosta. Taas on kauramaito loppu. Eikä. No mä onneksi tykkään juua tätä. Ihan tätä normimaita. Ah, sanot sit. Vaihdetaan vähän biisejä. Me halutaan jotain vähän spessumpaa kuin joku tommonen perus. Pitäisikö? Joo, vaihdetaan. Tää on nyt meidän. No niin. Okei. Okay. Eiks tää kerro? Joo. Jes, se on siinä. Otetaan se. Mä laitan pientä käsikirjoitusta tänne näin. Yes. Ja aika. Yes. Menikö tää oikein? Joo! Kolme. No mites? Ihan lepposaa opiskella. Näyttikö tutulta omilta opiskeluajoilta? Joo, näytti. Kyllä me noitten kameroiden kanssa kyllä. Siis mä en ole ikinä esimerkiksi käynyt näissä tiloissa, enkä tuolla radiostudioissa, enkä sitten... Oliko tämä vielä toinen joku tämmöinen TV-studio tuolla? Onko? Ainakin podcast-studio meillä on. Joo, niin mä en ole näissä tiloissa ikinä edes käynyt. Okay. Itse asiassa mun ensimmäinen radiospiikki oli varmaan Lypsyssä, niin kuin joku vierailu silloin aikana. Et mä en niin kuin radioa tehnyt täällä ollenkaan, että toi kuvaushomma oli niin kuin enemmänkin se meidän juttu. Että käytiin Lahden kisoissa tekemään juttuja ja sitten käytiin Rukaa sitten vielä ihan... loppuvuodesta ja sitten tehtiin kaikennäköisiä pienempiä videoprojekteja niin kuin täällä omia tämmösiä niin kuin auto-ohjelma tehtiin muun muassa, missä me kuvattiin jonkun meidän luokkalaisten autoja ja se oli niin kuin tämmönen niin kuin makasiiniohjelma. Mutta nuo kamerat on mulle tutut. Keltaisia rotseja ei näkynyt tossa, mutta kai ne vielä täällä, onks ne vielä tällä keltaiset Laisalo rotset? Mä en oo nähnyt. Ei oo kyllä nähnyt. Vai onks se tuolla podcast-studiossa? On tällä, no niin hyvä. Podcast-studiosta löytyy. Hyvä, niistä ei saa loppu. Joo, siis mulla itse asiassa menisi aika lailla toisinpäin, että mäkään en ole myöskään ollut näissä, mutta mä en niinku pyörinyt kameran kanssa tehnyt mitään silloin, koska silloin ei vielä ollut, niinku radiolinja teki radiohommia, niin kyllä toi niinku kamojen etsiminen ja jotain mikkien kaivaminen ja muu, niin vähän silleen paniikinomaisessa tilassa, niin näytti ihan tutulta kyllä. Joo. Mites Tuukka, sä opiskelet nyt opettajaksi samalla, miten sä yhdistät radiotyön ja opiskelun? No... Siis toistaiseksi ihan hyvin. Et vähän se lähti se idea mulle siitä, että mua harmitti jotenkin tai otti päähän se, kun meillä se työpäivä loppuu siinä 10 jälkeen ja sitten siinä lähtee niin kuin kollegat muihin töihin ja niillä on jotain järkevää tekemistä elämällään ja sitten mä menen himaan ja otan päikkärit ja tassuja ja pelaan golfiin. Niin sitten mulla tuli semmoinen fiilis, että mulla menee niin kuin se loppupäivä sitten ihan hukkaan, kun mä en tee mitään järkevää sillä ajalla, niin mä halusin sen niin kuin hyötykäyttöön. Ja sit kyllä mulla niinku on tuo opettajahaave ollut tosi pitkään tossa, että jos mä miettisin, että mitä muuta duunia mä voisin tehdä kuin tätä, niin ei mulla ikin tuu oikein mitään muuta mieleen kuin se homma. Niin. Sit mä otin härkää sarvista kiinni tuossa alkuvuodesta ja menin valmennuskurssille ja pääsin sit kouluun sisään. Ja hyvin se on lähtenyt rullaan, että kyllä mä vielä niinku menen siihen tahtiin, mihin muutkin menee ne oppilaat, mutta sit mä mietin, että jos se käy vähän raskaaksi. On vähän toki pitkiä päiviä välillä, mutta että sit ottaa vaan vähemmän kursseja. Voisitko sitten kuvitella, että sä tulisit tänne opettajaksi, että yhdistäisit nämä kaksi juttua? En mä tiedä, osaanko mä opettaa näitä asioita välttämättä hirveän hyvin, mutta miksei. Onko Joonas sun unelma sit ollut aina kuitenkin toimii radiossa? No itse asiassa meillä on silleen vähän niin kuin samankaltaisuuksia tossa, että mä olin itse taas on ollut ala-asteella duunissa ja se on semmoinen ikään kuin myös mulle vähän niin kuin kakkosvaihtoehto. Joo. Periaatteessa, että tommonen niin kuin lasten ja nuorten parissa työskentely niin kyllä myös kiinnostaa, mutta joka tuli aikoinaan vähän yllätyksenä, kun Tuke siitä kertoi, että että meillä on tämmöinenkin yhtäläisyys. Mutta joo, kyllä se mun ykkösunelma on sinänsä ollut aina niin kuin ollut radiossa. Luojan kiitos, että
vaimo silloin painoi se, tai täytti se lomakkeen ja pyysi mut painaa enteriä, että tässä ollaan, muuten mä olisin jossain ihan muualla. Mä en olisikin uskaltanut ottaa sitä steppiä. Eli siis yhtäläisyyksiä, eli nainen, meidän, mulla äiti, sulla vaimo on patistanut meitä. Juuri näin. Mitkä on teidän ikimuistoisimmat hetket radiosta? Sulle ehkä aamulypsystä, Hitmiksistä. Mikä on semmoinen yksi, jos pitäisi sanoa? Olo tässä. Radio on aika sekava ala niin kuin verrattuna niin kuin muihin, että kun tuossa on kaiken näköisiä festareita ja käy kaiken näköisiä vieraita ja muita, mutta mulla tulee yksi semmoinen mieleen, joka tulee mun harjoittelusta. Siis kaiken näköistä tässä matkalla on tapahtunut, en mä muista, koska alkoholilla on myös ollut vaikutusta asiaan. Mutta siis harjoittelu silloin, se ei suoranaisesti ollut radiossa, mutta kun mä en osannut tosiaan kameraa käyttää, niin mä olin ehkä ollut viikon tai kaksi harjoittelussa, niin mua pyydettiin kuvaamaan sillä, että mä otin kameramessiin ja sitten oli just niin kuin langattomat nämä nappimikit ja kaikki. Ja samalla piti luistella ja kuvata Esa Tikkasta ja Heidi Suomea. Ja mä en myöskään osannut editoida ja mun piti nämä kaikki mikkihommat siinä viritellä niin kuin viikon kameran kädessä pitämisen jälkeen, niin se oli semmoinen, että silloin vähän jotain valahti lahkeeseen, mutta tuli se hoidettua onneksi. Mut se on niin kuin päällimmäisenä tulee mieleen. Jotenkin toi radio menee vähän silleen, että en mä muista nyt, että mitä me ollaan viime viikolla puhuttu. Että jotenkin ne kaikki unohtuu tosi nopeasti, ne niin kuin jotkut speakit, jos sitä haettiin, että mitä on ollut ikimuistosta. Mutta mä muistan myös harkkaajat, että mulla oli joku nakki joskus käydä niin kuin tekee videohaastis Hesarin päätoimittajasta Kaius Niemestä ja niin kuin helvetin hieno niin kuin office siellä se kulmahuoneesta ja tosi kiireinen mies ja siellä niin kuin, että siellä oli just sen verran aikaa kuin mitä mä olin siellä, että hänellä on niin kuin niin paljon kaikkea muuta asiaa ja tosi virallisesti siinä ja näin ja saatiin se purkki ja sitten mä tulin takaisin sinne kakkoskerrokseen editoimaan sitä ja totesin, että eihän tässä ollut niin kuin äänet tullut laisinkaan tänne ja sitten tosi nöyrän sinne takaisin. Tämä on tietysti, mä oon tosi pahalla, niin mä oon harjoittelussa, anna sori, mutta tähän ei ollut tullut ääni yhtä. Hän otti sen onneksi tosi hyvin sit vastaan, että saatiin tehtyä. Ja sitten kyllä mulla niin kuin ikimuistoisin juttu, mitä radion kautta päässyt tekemään, niin kyllä se Moskovan reissu, kun me Joneksen kanssa tehtiin Tutkapari futisohjelmaa. Tästä nyt varmaan nelisen vuotta jotain. No 2018 oli kisat Venäjällä, niin silloin niin me päästiin sitten ohjelmasponsorin lennättäminen katsoa M-finaali Moskovaa, niin se on kyllä jäänyt parhaiten mieleen. Johan, meillä on noita Himos-juhannusreissuja, missä me ollaan yhdessä tehty kultaista videomateriaalia myös, haastateltu siellä telttakylässä porukkaa ja muuta, niin ne on sitten semmosia niinku, että sekä kameran edessä ja takana, plus sitten kun kaikki on sammunut, niin sieltäkin on ihan hyviä ja ikäviä muistoja. Joo. Eli kaikenlaista mielenkiintoista tapahtunut. Joo, kyllä. Hei, kiitos Joonas ja Tuukka. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos teille. Me siirretään hetkeksi Auroran ja Antin allasbaariin. Ja tervetuloa tänne Antin ja Aura allasbileisiin. Täällä on kovat bileet, jengi nauttii täällä näin. Täällä olisi Kadi meillä, täällä on Susanna ja Janne. Mites teidän ilta on mennyt? Timo on tarjoillut pelaa, eli erittäin iloisesti. Niin, kyllä vähän tälleen ilta, kello 2:30, toinen juoma menoskin. Mä vähän kyseenalaistin. Täällä on niin pimeätä, kato, mä sekoitin. Joo. Niin, no aika samoissa tunnelmissa. Hei, kun koulussa ollaan, kaikki me mokaillaan. Mäkin äsken vähän mokasin, niin mä halusin kysyä teiltä, mitä moki te silloin kouluvuotena teitte? No itse asiassa mähän säästyin näiltä mokilta aika hyvin tälleen julkisesti, kun mä olin koronavuon. Niin kuin ekan koronavuon opiskelin täällä, niin sit meillä oli aika paljon etänä. Niin mä kyllä, mulle ei tule mieleen mitään sellaista. No mä mokasin sit sunkin edestä itse asiassa näissä samoissa kekkereissä, niin kuin Laajasalo näissä alumnijuhlissa, niin mä muistan, mulla oli semmonen faijalta saatu kultasormus kädessä, mistä mä heräsin sit aamulla, kun sormus oli hävinnyt, ja mä mietin, että mitä vittua sille on tapahtunut. Sitten mä katson aamulla kuvaa mun puhelin tästä kamerakansioon, ja sitten mä katson sieltä, että mitä helvetti, että se näyttää siltä, että mä oon kihlannut jonkun sillä sormuksella. Sitten sitä piti alkaa selvittelemään vähän, että ei kannata, että oikeasti on mitä tapahtunut. Luojan kiitos, ei ollut mikään true kihlaus, mutta kyllä se kuulemma tilanne oli näyttänyt joskus isoroballa 3:30 siltä, kun mä olin tehnyt seuraavalle toiselle opiskelijalle, mutta we good, ei ollut mitään kihlauksia, sormuksenkin sai takaisin, että elämä kaunis. Että teillä on iso ilta tulos, varokaa. No mites Kari sitten? Mä alkoin jännittää nyt tämän jälkeen, mutta ne menee kyllä radiopuolen suoriin lähetyksiin, mitä tuli mokailtu, mutta no, opettajat muistaa nämä paremmin. Ne oli kyllä apua, mitä helvettiä sä äsken sanoit. Aircheckeissä sit sai kuulla kyllä vähän väliä, kun vähän on keskittymishäiriö, että muun muassa kun piti positiivisesti puhua, niin mä itse puhun delaamisesta yhtäkkiä, kun käsikirjoitus oli ihan eri oli. No, lyhyesti. Okei, kiitos. Mutta mitäs vielä, onko teillä jotain unelmia? Te olette varmasti saavuttanut jo paljon elämässä, mutta vielä jotain, semmoista tosi kivaa. Apua, kun sä heität pahoja nyt tähän väliin. Oh,
aloitetaan sitä muista, mä voin miettiä tätä. No Janne. Mä tiedän, unelmia varmaan löytyy, mutta aika paljon on toteuttaa jo niin kuin äänipuolen. Radiot, podcastit pyörii tällä hetkellä, ne on tosi jees. Mut kyllä mulla on vielä semmonen pieni kirjoittaja ja joku palo täällä sydämessä, mikä löytyy. Kyllä mä jossain vaiheessa mutta haluan kirjoittaa kirjan vielä, mut venataan sitä. Tässä kuulitte ekaa kertaa, häh? No niin, cliffhangeri. Mut joku päivä, mut ei oo mikään kiire. Tosi paljon hyviä juttuja käynyt jo nyt elämässä, niin tosi tyytyväinen siihen, mitä on saavuttanut. No, Kadi. Kaikenlaisia tarjouksia on tullut, mutta tarvitaan vielä keskittymiskyky saada kuntoon. Elikkä keskittymiskyky, se on näinkin helppo. Okei, kiitos. No nyt, Susanna, et pääset pälkästä. Nopea vaan. Se on bassolle töihin. Tuleeko? No siis, okay. Sinne. No niin. Mahtavaa, kiitos teille. Ja palataan takaisin studioon. Ja alumnilive jatkuu. Viimeinen puoli tuntia lähtee käyntiin. Täällä on taas Iisakki ja Saana. Ja meillä on vieraana tullut musiikkipäällikkö Bass Radio Suomi Rap, Kimmo Sainio ja Tosi TV-tähti Christian Heiskanen. Mä mietin tuossa, sanoisinko mä mediapersona vai Tosi TV-tähti? Sano vaan, että terve. No terve. Terve, terve. Tai ehkä pian toivottavasti eläköityvä Tosi TV-tähti. Tää on sulla suuri haave. Kun pääsis, niin se olisi helvetin kiva. Sitä kai me kaikki odotellaan toiset enemmän ja toiset vähän. Mä laskin, että mä pääsin vissiin 68-vuotiaana eläkkeelle. Voi vittu, no, sä niin. Sulla on paroja, joo, sulla on paremmat oltu. Mulla menee yli 70-vuotiaaksi, mä just kans tsekkailin. Oho. Nyt pitäisi tehdä sinne asti okay, töitä varmaan. Joo. Hei, minkälaisia fiiliksiä herätti palata takaisin Laajasaloon? Sulla on vähän lyhyempi aika tietysti sun valmistumisesta. No, että tuota... Sulla on aika hetki aikaakin, mun miettii, mitä nyt on tapahtunut. Tässä menee kuitenkin. Mitäs tässä? Viime keväänä pääsin pois ja kävin bassolla harkaan ja jonkin verran tein kesällä duuniakin bassolle. Tämmöisiä lyhyempiä komennuksia. Mutta kyllä Laajasalo on hauska palata. Että, tämän vuoden tämä alumni live on pikkasen mun mielestä nätimpää kuin mitä meillä oli. Meillä oli pikkasen semmoinen jotenkin vaalivalvojaistuntu siinä tai semmoinen, että vähän turhan niin kuin formaali tilaisuus. Ja tää on mun mielestä ollut aika hauskaa seurattavaa. Mahtavaa. Kiitos kommenteista. Toivotaan, että tämä jatkuu seuraavat 25 minuuttia vielä yhtä railokkaasti, niin päästään maaliin kunnialla. Mites Kimmo? Mä en tiedä, mitä mä sanoisin, kun meillä ei ollut tätä. Täällä silloin, kun mä olin täällä. Niin sä olit ensimmäisen vuoden opiskelijana. Todellinen konkari. Olis täällä oli 115 vuotta. 115 vuotta, joo. Alumnien palkinto menee Kimmolle siis. Ei vaan joo, silloin on siis tosi paljon muuttunut siitä, mitä tää oli. Ehkä niinku paras muisto on se, että aikanaan kun pääs opiskelemaan tänne, miten jännittävää se oli, että oli itse halunnut radiojuontajaksi 12-vuotiaana. Sitten se matka siitä, että sä et pääse peruskoulun jälkeen suoraan kouluun, vaan sun täytyy käydä lukio tai ammattikoulu. Sitten se unelma jää elää sinne ja sitten jossain vaiheessa tulee taas eteen. Ja sitten sä haet kouluun ja jännität meitä polkupyörällä Roihuvuoresta ajat tänne opiston ikkunaan katsoa, että oot sä päässyt opiskelemaan. Niin, siihen aikaan, ikkunassa oli sitten paperilappu, missä näkee, että pääseekö. Ja kyllä se oli mahtava fiilis, kun oli sille, että pääsee kouluun, niin sitten ajattelee, että okei, nyt tämä unelma voi toteutua, koska nyt mä pääsen opiskelemaan. Mä tarvin vaan sen mahdollisuuden ja sitten katsotaan, mihin se vie. Aika pitkälle se on vienyt. Pitkä media-alan ura takana ja sä oot tehnyt vähän kaiken näköistä. Mitkä on sun highlightteja sun uralta? Onhan niitä paljon. Kaikki radiot, missä on ollut töissä, niin kaikki on opettanut tosi paljon. Ensin aloitti paikalliselta radiolta, että oppi vähän niitä perusasioita. Sitten sen jälkeen pääsi Suomipopille ja silloin rakennettiin sit Suomipopista vielä niin kuin toi Suomen suurin kaupallinen kanava. Ja se oli mahtava matka nähdä se kokonaisuus ja miten suomalainen musiikki alkoi taas todella paljon kiinnostaa ihmisiä. Tuli uusia tähtiä ja alkoi rakentua isot keikat, mitä nyt tehdään nykypäivänä. Ja sitten totta kai Hitmix oli sen takia, että pääsi tekemään ihan uutta radioa koko ura-aikana. Ei ollut koskaan ollut semmoista vaihtoehtoa, että nyt se pääsi rakentamaan ihan alusta tätä kanavaa. Ja sen jälkeen sitten Ysäriin vielä, ja siinä oli tosi paljon samaa kuin Hitmixissä. Sitten tämä uusi musiikkipäällikköhomma on ihan täysin tietysti erilaista juttua, mutta siinä on vähän samaa kuin tuossa juontamishommassa. Sä pääset lähelle artistia ja nyt sä pääset todella lähelle rakentamaan myös sitä uraa heidän kanssaan. Olet aloittanut tuossa musiikkipäällikköhommassa ihan äskettäin, toukokuussa. Joo, toukokuussa. Miltä se on tuntunut?
Kyllä se alku oli aika hankalaa, se on kuitenkin niin kuin ihan tyhjältä pöydältä, kun sen aloittaa. Ei ole niin kuin minkäänlaista tietotaitoa, on ainoastaan se musiikki, mistä ymmärtää. Sitten täytyy alkaa analysoimaan ja tekee erilaisia tutkimuksia niiden perusteella, omalla intuitiolla ja tällaisella rakentaa sitä. Niin se oli alkuun vaikea, että siinä on paljon osasia, mä en vieläkään ymmärrä. Mua sanottiin, että semmoinen 2-3 vuotta menee, niin sitten mä ymmärrän sen täysin. Niin. Parin vuoden päästä haastatellaan uudestaan, niin, voi olla missä mennään sitten. Kyllä. Mites Krisu sitten, sä lähdit passoreille, miten koulun jälkeen tuntui, että oliko niinku eväät, tarttisiko lähteä heti opettelemaan jotain uutta vai tuntuiko, että sai sellaisia tietotaitoja, että pystyi niinku hyppäämään puikkoihin nopeasti? No siis ikinähän ihminen ei ole valmis ja mulle Laajasalo-opisto oli ehkä semmoinen niinku pätkä hengähtää. Tuli hyvin lyhyellä varoitusajalla, mä olin itse asiassa mua edeltävän vuoden eli 2021. Opiskelijoiden, joo, siis edellisen vuoden opiskelijoiden haastattelussa ja mulla tuli niissä semmoinen kutina, että vittu näillä on hyvä meininki, että mä haluan palan tota. Ja siellä oli Timo, joka nyt tuolla parhaillaan helvetti hyvän näköisessä puvussa, kuten aina, kulkee tuolla opiskelijoiden keskuudessa ja hän oli silleen, että joo, että mä oon opettajan tässä, mä teet etkä ole, että tämä näyttää 2-2. No long story short, mä kysyin, että miten tänne voi hakea. Ja seuraavan päivänä loppui hakuaika, pisti hakemuksen sisään, sitten tultiin pääsykokeisiin, long story short, taas. Täällä oltiin. Mä en tiedä, mihin mun piti edes vastata. Mä vähän kyselin, että sait sä täältä oppeja siihen, että sä pääsit sinne passoradiolle, niin no olis helppo, vai olit sä siellä silleen, että mitä mun pitää tehdä, mihin mun pitää mennä? Siis Harkan kauttahan sinne mentiin ja olin itse asiassa silloin palaverissa, kun tuli tää salainen paljastus, että äijä vaihtuu musapäälliköksi. Oli silleen, nyt kaikki, nyt on isoja uutisia, tästä ei saa sit puhua, mutta. Siinä oppi Harkas todella paljon. Ja jonkin verran tein tuossa tai muutaman viikon tein kesällä vähän niin kuin friikkuna hommia bassolle. Ja oli nättiä, mutta käytännössä opisto tarjosi semmoisen mahdollisuuden kokeilla sitä, että miltä tämä nyt tuntuu ja mitä se homma nyt oikeasti on. Et mä voisin sanoa, että ehkä että opisto niin kuin vuoden koulutuksen sä et ole mitenkään työnnettyä koko helvetin media-alaa. Saat semmoisen niin kuin pienen purasun sieltä, pääst kokeilemaan ja sitten sä voit sen jälkeen miettiä, että mikä sua kiinnostaa. Oikein hyvin sanottu. Miten Kimmo, sulla on pitkä DJ-ura takana, 26, 20, onko jotakuinkin? Jotain varmaan 25-26 vuotta suurin piirtein. Joo, miten DJ hommat sun elämään tuli ja mikä merkitys niillä on sun tekemisessä silloin, tällä hetkellä? Sillä on tosi iso merkitys, koska se oli silloin alussa, niin kun alkoi kuuntelemaan radiota, niin halusi, että haluaa radiojuontajaksi. Ja sitten siinä samalla niin seurasi näiden nuorisotalojen pari kollegaa, kaveria, jotka pyöritti sit niitä diskoja ja mietti, että tämähän on myöskin hieno ammatti, että mä pääsen musiikin kanssa tekemiseen, pystyn tutustumaan musiikkiin, koska sitähän mä tarvisin siellä radiossa sitten, että mulla olisi tietämys siitä. Niin sitten se vähän ajauduin siihen sen takia justiin, että kun sinne kouluun ei ollut mahdollista päästä. Mä etin sitä sivutietä, miten mä pääsisin sitten radioon ja miten mä voisin olla vielä parempi siitä, jos mä pääsen johonkin haastatteluun. Niin mä olen tekemään sitä DJ-hommaa ja sit kun se oli siinä taustalla, niin oli semmoista tietynlaista tietämystä, että kun esimerkiksi me tehtiin lähetyksiä täällä, että harjoiteltiin lähetysten tekoa, niin se auttoi, että sä ymmärsit siitä musiikista ja pystyit tekemään niitä lähetyksiä silleen aika normaalisti, kun sä oot jo opetellut kotona kaseteilla, että tähän tulee mainoskatko, sitten alkaa tämä kappale tästä, sitten tähän pitää puhua jotain, no mikrofonia mulla ei ollut silloin, mutta et sä vähän niin kuin te valmistelit jo sitä, että mitä se voisi olla sitten. Kuiva harjoittelu niin sanotusti. Eli sä oot varmaan sitten soittanut ihan oikeasti levyjä. Kyllä. Silloin aikanaan. Joo. Mulla ei ole siitä minkälaista käsitystä, miten se oikein toimii. Kyllä, siis siinä on justi, että siis, jos puhutaan levyistä, eli vinyyleistä tai CD-stä, niin sehän on se oma niin kuin kuntansa, jotka käveli niiden salkkujen kanssa. Sehän oli mukava mennä vähän pidemmälle keikalle. Kaksi kovaa salkkuu mukana täynnä levyjä ja nehän painoja, ja sitten kun on vähän pidempi kävelymatka, ei ollut autoa vaikka, niin kyllä siinä niin ties menneensä töihin, hiki hatussa ja sitten sä vedät se 7-8 tuntia siellä ja taas otetaan levyt kantoon ja mennään. Et kyllä se vähän muuttui se digitaalinen aika, mikä tuli, että muistitikkuja kannettava ja tämän tyyliset, niin
Me äsken puhuttiinkin meidän rekvisiitosta, että meillä on täällä tällaista kivikautista puhelinta. Että nyt mä mietin, että mistä te saitte ton. Tää on jotain Timo säilytellyt tuolla, sillä iso varmo meillä oli siis tollanen pienenä, siis ihan täysin sama värinen vielä kaiken lisäksi. Mä nyt vähän epäilen, että mistä tää on haettu. Meidän pitää Timo tentata tästä. Miten hän on päässyt meidän kotiin vielä meidän puhelimeen? Se on sun äitinkaan ollut hyvää pataa, se oli sun äitin puhelin. Nyt alkaa vähän epäillä, että mitä täällä tapahtuu. Katsotaan tähän väliin insertti, jossa puhutaan Laajasalon parhaista muistoista. Arvoisa herrasväki, arvoisat Laajasalon opiskelijat, Nousiainen Niko on mun nimi ja arvatenkin tuolla taustalla nyt lukee vähän osviittaa siitä, että miksi en ole päässyt nyt sinne paikan päälle. Teillä on siellä taas kaupunki-tv-lähetys ja alumnijuhlat tänään. Mullahan on siitä hyvä tilanne, että mulla on töitä ja nimenomaan radioalalla ja nimenomaan Laajasalon takia. Mähän olen valmistunut Laajasalon opistosta vuonna 2019. Jolloin hain vain ja ainoastaan yhteen paikkaan työharjoitteluun. Mullahan oli selkeät sävelet, että mä oon puoli vuotta koulussa. Sitten mä hain jouluna työharjoitteluun Bauer Medialle, silloiselle Kissille, ja pääsin sinne työharkkaan. Sain myöskin neloselle työharkkapaikan, mutta täällä kohdeltiin mua niin hyvin, että mä jäin tänne vielä toistamiseen sitten. Eli mä olin kaksi harkkaa putkeen. Ja mulla oli semmoinen päätös, että kun mä sieltä harkasta lähden, niin mä saan töitä alalta. No, vituiksihan se meni. En saanut. Ja mä olin tosi pettynyt. Jouduin tehdä ihan muita töitä ja olin silleen, että nonni, ei mitään hyötyä koulusta. Kunnes joulukuussa mulle soitettiin vielä neloselta ja mulle soitettiin Bauer Medialta, että nyt olisi paikka auki. Nyt olisi paikka auki nimenomaan Kissille, missä olin työharkassa. Mähän sanoin, että tohon käteen noin. Ja mulle sanottiin, että paikka on teidän. Ja siitä lähtien niin mä oon ollut Bauer Medialla. Tosin Kissi ei enää ole. Varmaan johtui siitä, että mut otettiin sinne töihin, niin se hajettiin alas puolen vuoden päästä. Mutta NRJ:llä juonnan Energin päivää. Täällä mä olen nytkin tällä hetkellä studiossa, joten en valitettavasti pääse juhlimaan. Mutta olen onnellinen ja kiitollinen Laajasalon opistolle, jotka kaivoi musta. En ole mikään opiskelija koskaan ollut, enkä muuten ollut silloinkaan. Olen saanut kuulla, että siellä on puhuttu jälkeenpäin siitä, että mä nyt en koululaisena mikään ehkä ihan paras siellä ollut. Mutta musta tuli kelpo radiotoimittaja ja sain vielä arkityön itselleni, joten iso kiitos siitä. Muistakaa opiskella ja hyvän koulun olette valinnut. Niko Nousiainen kertoi siinä omia muistojaan Laajasalon opistosta. Onko Niko tuttu kaveri? Kyllä, onhan se. Kyllä, on. Ei voi olla huomaamatta, no eikä kuulematta. Ei. Sehän on semmoinen kaveri, että jos samaan tilaan sattuu, niin pakko se on morjesta. Nikon piti olla tässä kolmantena tosissaan teidän kanssa, mutta hän on kiinni tuolla töissä, niin harmimmalta saatu hyvät jutustelut tässä. Niin kuin Niko sanoi, niin hän on onnekas, hänellä on töitä. Kyllä, silloin pitää painaa, kun töitä on. Hei, miten Niko mainitsi kanssa tuossa videolla, että eipä käynytkään niin, en saanutkaan sitä duunipaikkaa, niin miten te on varmaan ehkä tullut tilanteita, että ei saakaan ihan just sitä, mitä haluaa tai ei mene niin kuin suunniteltu. Niin mitä sellaisessa tilanteessa, miten niistä pääsee eteenpäin? No siis mulla on tosi onnekas tilanne, että mä pääsin suoraan sillä tavalla, että mä pommitin tarpeeksi kauan. Mä tunsin yhden henkilön, joka teki myös DJ-hommia. Mä menin kysyä, mitä pitää tehdä, että pääsee radioon. Hän sanoi, että käy Laisalo-opisto. Mä sanoin, että okei, mä käyn, niin mä soittelen sen jälkeen. Sitten mä kävin ja mä sanoin, että noni, nyt mä tarvin paikka. Ja sitten mä pääsin harjoitteluun, tai harjoitteluaikana jo sinne työpaikalle. Ja sitten sen jälkeen, kun mä valmistuin, niin mä aloitin sen systemaattisesti koko ajan, että hei, pitäisi päästä tekemään. Mun mielestä on tärkeää, että pääsisi tekemään, jos haluaa radiojuontajaksi, niin mahdollisimman pian sitä, mitä on opiskellut. Koska sitten saattaa alkaa unohtua asioita, koska sä oot just oppinut ja sulla on hirveä into tehdä sitä. Sen takia mäkin pommitin ja kyllä siinä meni sitten, että pieniä sieltä täältä viikkoja tuli, että nyt voit vähän tuurata ja tällaista. Mutta kyllä mä joudun sen puoli vuotta siinä sitä harrastaa. Ja sitten se vaatii sen, että oikea tilanne, että radiot muuttuu, työntekijöitä vaihtuu, tulee uusia radioita tai jotain vastaavaa. Sitten sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin sitten se voi onnistua. Miten tärkeää teidän mielestä se sosiaalinen aspekti ja verkostoituminen, että lähtee ja esittelee itseänsä ja kertoo, hei mä oon tää ja tää ja mä opiskelen täällä ja täällä, että minkälaisia hommia täällä on tosi tarjolla. Tärkeää. Kuten tässäkin on monta kertaa moni muu vieras sanonut, niin Suomen mediakenttä on niin helvetin pieni, että verkostoituminen on tärkeämpää melkein kuin osaaminen, koska siinä työssä vasta oppii. Eli verkostoituminen ennen kaikkea ja sitä kautta sitten töihin ja siellä oppimaan.
näin mä sen sanoisin. Mä en siitä mitään tiedä, koska mä en media-alalla ole työllistynyt. Mutta mä oon pyrkinyt aina tekemään vähän niin kuin omaa hommaa. Ja se, että kun tämä ensimmäinen kysymys, mitä kannattaa tehdä silloin, kun ei nappaakaan heti, niin tekee sitä omaa hommaa ja ehkä sieltä saa jotakin itselleen ja ehkä sieltä saa jotakin semmoisia eväitä ainakin, millä voisi päästä jonain päivänä tekemään semmoisia asioita, mitkä ehkä kiinnostaa. Kyllä se monipuolisuus on mun mielestä tärkeä nykyisin, että sä oot kiinnostunut kaikesta. Sä jo pääset ehkä tekemään jotain, mikä ei ole ihan täysin sitä, mitä sä haluisit tehdä. Mutta sitä kautta, kun sä teet sitä tarpeeksi kauan, sä näytät, että sä oot kiinnostunut, teet ahkerasti, niin kyllä sieltä sit sut huomataan myöskin. Niin tässä on varmaan se, että kun mietitään, että 10 vuotta sitten, niin eihän radiojuontaja varmaan tarvinnut osata tehdä somea, mutta tänä päivänä se on vaatimus. Kyllä. Se tuli kesken kaiken myöskin niin kuin opeteltavaksi. Että kun oli jo alalla, niin sitten oli, että no mikä juttu tämä on. Tämä taas striimaa nettisivuille videoita ja nyt tulee some ja aletaan rakentaa. Mäkin olen Suomipopin Instagramiin rakentamassa silloin alussa, että kesäloman päätteeksi tein itselleni ja Suomipopille oman sivun ja sitten meni maanantai töihin ja näytin ohjelmapäällikölle, että lähdetäänkö tekemään tällaista, lähdetään vaan. Ja sitten piti opetella, että mitä se on se some, mitä me jaetaan sinne, minkälainen maailma se on. Ja senkin oppii siinä työn ohella sitten. Kyllä. Miten Kristo, sä oot ollut tosi TV:n puolella ja Kimmo, sä oot aloittanut uuden haasteen, eli sä oot ollut Siimuren sarjassa Karuselli pienessä puheen roolissa ja uusi aluevaltaus sulle, niin nähdäänkö sua jatkossakin TV-sarjojen tai Valkokankaiden ruuduilla? Se varmaan päättää muut ihmiset kuin itse, että kyllä siis halukkuutta on, että sen aikana kun on tehnyt radiotöitä, niin on oppinut siihen, että sä voit tehdä aika paljon kaikenlaista. Ja mäkin pääsin tekemään varsinkin Suomipopin aikana paljon niin kuin justiin TV-kameralle juttuja. Silloin tehtiin nettiin paljon videoita. Niin silloin mä ajattelin, että ei sekään mahdottomuus. Että kyllä mä niin kuin TV-juontajana tai tämmöinen niin kuin vieras haastattelijana, niin se olisi ihan mukavaa hommaa. Ja kuka nyt ei haluaisi omaa talk showta? Helvetin hyvä pointti. Kuka meistä ei haluaisi? Voidaan kysyä varmaan sieltä kaikilta. Niin. Kaikki kai me halutaan oma talk show. Niin. Kyllä kelpaa, että siellä ruudun äärellä tuottajat, kaikki jotka katsovat, niin tänne tuottajat. Päin puhelua kyllä. Sitten tulemaan. Mites tosi TV-puoli? Miten siellä valmistaudutaan? Ei rooliin, vaan siihen tulevaan. Oletko valmistautunut vaikka Big Brotherin tai Selviytyjiin? Se riippuu tosi paljon totta kai formaatista. Ja ensimmäiseen on mahdoton valmistautua, koska sä et tiedä, mitä se on. Mutta sen jälkeen siellä pystyt tietyllä tavalla valmistautumaan, että no oikeastaan ainoa, mihin mä oon henkilökohtaisesti valmistautunut, on Farmi. Ja se meni aika reisille, eli ei hirveän hyvin. Niin mä luulen, että kaikista paras on se, että menee vaan miettimättä ja tekemättä. Loppupeleissä kuitenkin noin niin kuin formaatit tai se, mitä katsoja näkee, pois lukien BB, niin on todella vähän sitä, mitä niin kuin sä itse koet tai itse siellä talon tai tapahtumien sisällä tapahtuu. Et esimerkiksi jossain Selviytyjissä, niin siellä on myös paljon semmoista niin kuin muuta kuin sitä juonittelua ja muuta kuin sitä pelaamista. Eli hienoja kokemuksia, hienoja reissuja, mutta samoin semmoisen kuin mihin tosi TV-reality äijä lähtisi, jos nyt se olisi lähtenyt. Hei, oikein hyvä kysymys. Toi on paha. Mihinköhän mä lähtisin? Mä oon aika huono lähteä tollasiin juttuihin. Tai varsinkin se, että ei tiedä mihin lähtee. Se on niinku ehkä se epämukavuusalueelle, että mitähän siinä voisi olla. No, ehkä mä voisin lähteä. Ehkä mä lähtisin semmoiseen, missä pääsis matkustelemaan. Että se olisi joku tämmöinen Amazing Race. No Amazing Race on hyvä esimerkki. Joku tämän kaltainen voisi olla. Vittu, semmoinen tulisi Suomeen. No mutta nythän tässä on kaikki kamerat. Tässä meillä on aika hyvä kattaus. Niin. Meillä on jo 4 kisailijaa ja muutama tuolta lämpiöstä matkaa, niin meillä on aika hyvä formaatti. Tämähän on tällä siistiä. Mä luulen, että Timokin on sieltä lähdössä, vaikka saman tien. Kyllä. Mites Krisu, sä uhkailet, että eläköidyt tosi TV:stä. Onko tapahtumassa lähitulevaisuudessa vai joskus myöhemmin? Älä nyt ainakaan ihan vielä jää eläkkeelle. Sä oot voittanut vasta 2 ohjelmaa. No kyllä. Siinä on välissä ollut yksi suuri pettymys, joka vituttaa vieläkin, mutta eikö se anna sitä nälkää? No en mä tiedä siis. Ihan siis, joo, voima lähtee. Lähinnähän se riippuu siitä, että miten saa sovitettua omaa elämää, kuinka paljon sitä maksetaan. Et kyllä mua on tänäkin vuonna kysytty 5 vai 6 formaattiin ja pienen neuvottelun jälkeen on todennut, että tämä ei ole mun juttu. En mä viitin lähteä semmoista tekemään, mikä ei niinku tunnu semmoiselta formaatit, missä pääsisi haastamaan itteni sekä henkisesti että fyysisesti. Tai edes täysillä toisesti, henkisesti tai fyysisesti. Että semmoinen niinku näppäily ei kiinnosta mua oikeastaan niinku vittuakaan, jos näin voi sanoa.
Suorassa voi sanoa, koska piipääntä ei ehditä sinne väliin laittamaan. Eikö täällä ole joku semmoinen... Ei, kukaan ei ole siellä salvassa. Nyt ei ole tänään. Mutta siis katsotaan, kyllä mä voin lähteä tekemään, jos tulee vaan oikea formaatti. Amazing Race, jos tulee, niin sinne mennään. Amazing Race, siis lähdetään. Ja meillä loppuu aika kesken, ikävä kyllä. Musta on ollut ihana jutustella teidän kanssa ja mä oon kuule tuonut meille tänne vähän champagnea. Laajasalo 115 vuotta. Me kiitetään siellä ruudun päässä olijoita. Me hypätään vielä tuonne lämpiän katsomaan, mikä siellä on meininki. Mutta kiitetään myös Kimmoa ja Krisua ja toivottavasti nähdään teidät jatkossakin täällä. Katsotaan, lähteekö vanhalla tarjoilijalla. Ammattilainen. Hauskaa iltaa. Mitä muistoja erityisesti opistovuodesta? Se oli aika jännää aikaa, kun mä muutin silloin Helsinkiin ja mä en tuntenut yhtään ketään. Niin tuolta Laajasalon opistoajoilta mulle on jäänyt erittäin tärkeä ihminen elämään. Edelleen nähdään säännöllisesti ja sitten on niinku ihana seurata omien luokkatovereitten sitä omaa taivalta media-alalla. Ja sieltä on myöskin jäänyt semmoisia kontakteja, joita muistelen erittäin lämmöllä. Ja kaikkein paras asia mun mielestä Laajasalon opistoajoilla on se, että mä olin itse asiassa Radio Novassa harjoittelussa ja sitä kautta mä oon saanut tähän uutistaloon ensimmäiset kontaktini. Mistä alun perin lähti kipinä media-alalle? Jotenkin rakastuin radioon. Mun mielestä se on jotenkin todella ihana väline. Ja mä ajattelin, että musta tulee vielä joku päivä radiotoimittaja ja haluan hakeutua alalle. Mutta sanotaanko, tässä matkan varrella media-alahan on siis aivan, mä rakastan tätä alaa, mutta huomaa sen, että mulla on niin kuin kiinnostus vaan laajentunut ja laajentunut. Että enää mä en välttämättä haluaisi olla se radiotoimittaja, että mä rakastan tämmöistä hektistä uutisympäristöä. No mitä haluaisit sanoa semmoiselle henkilölle, joka haluaisi media-alalle ja miettii tämän alan pari hakeutumista? Ehkä se, että oot niinku rohkeasti oma itsesi, menet rohkeasti omia unelmia kohti ja se, että kannattaa ottaa, jos on koulussa, niin kannattaa ottaa harjoitteluajoista kaikki ilo irti. Kiitos haastattelusta, Jonna. Ja kiitos teille, kun tulitte käymään ja hei kaikille siellä. Oikein ihania alumnijuhlia. Mä en valitettavasti pääse paikalle, mutta mä oon henkisesti mukana tuolta Radiokopista käsiin. Moi moi! Takaisin studioon. Nyt riittää, Jumala. Jokela. Mä en ihan tarkalleen muista, että minä vuonna mä oon Laajasalon opistosta valmistunut, mutta varmaan 2017-2018. Tällä hetkellä mä työskentelen Energy Aamun juontajana. Minkälaisia valmiuksia Laajasalon opisto on antanut sulle? Hirveän hyvät siitä ensinnäkin noi niin kuin juontamiset, mitä siellä tehdään, niin ne kannattaa kyllä todella silleen niin kuin ottaa omakseen, tehdä varsinkin yksin. Siellä on hirveän hyvä opetus. Se vaatii hirveästi sulta totta kai, että sä haluut tehdä mahdollisimman paljon ja saada kaikki tieto niin kuin ittees. Mutta todella hyvä koulu ja nimenomaan mahdollisuus solmia niitä suhteita tämän alan niin kuin hahmojen kanssa. Ja sit sitä kautta ehkä mahdollisesti päästä töihin. Tämä juontajan, radiojuontajan pesti on yksi tavoitelluimmista ammateista mediapuolelta Laajasalon opistosta. Mitä sä ajattelet, minkälaisia asioita on ne, mitkä on edesauttanut sua? Miksi just sut on valittu tähän työhön? Mä luulen, että se semmoinen niinku periksi antamattomuus ja mä oon ihan niinku valtavan halukas tekee töitä tosi paljon. Mä mietin aika silleen niinku koko kanavan laajuisesti niitä asioita, mitkä edesauttaisi sitä, että Energy olisi muun muassa sitten niinku se ykkösradiokanava Suomessa. Eli en ainoastaan sitä, että mitä me tehdään Energyn aamussa, mutta totta kai se on iso osa myöskin sitä, että kun Energy aamu loistaa, niin myöskin sit se kanava tavallaan loistaa, eli jokainen kun
kantaa sen oman kortensa kekoon, niin sit siitä tulee tosi hyvä. Mikä on parasta ja pahinta sun duunissa tällä hetkellä? Parasta on ihan ehdottomasti se, että tässä pystyy tekemään niin laajasti kaikkea. Mikään päivä ei ole tavallaan samanlainen. Ja sitten, että sä pääset koko ajan ideoimaan, ole luova, tapaamaan uusia ihmisiä, näkee uusia paikkoja. Siis valtavasti mun riittäisi niin kuin hyviä puolia tästä. Mutta ehkä sitten huonot puolet on varmaan semmoinen, että toki aamuherätykset. Minkälaisia unelmia sulla on vielä työrintamalla vai onko kaikki nyt jo saavutettu? Ei missään nimessä. Mä luulen, että tässä työssä et tule koskaan siis silleen tietyllä tavalla valmiiksi. Että kyllähän sä haluut niin kuin enemmän ja enemmän. Tämä on vähän silleen, että nälkä kasvaa tietse syödessä. Mun ykkösprioriteetti on nyt saada Energyn aamusta Suomen hittikanavien kuunnelluin aamuohjelma. Sen jälkeen tietenkin Suomen kuunnelluin aamuohjelma. Tervepä tyypit, hei. Mun nimi on Lauri Salovaara, mä oon käynyt Laajasalon opiston radiotoiminnan linjan muistaakseni 97-98 ja se oli ihan mieletöntä aika. Se oli tosi hauska. Meillä oli aivan huippuporukka, mielettömiä luokkakavereita, ihan mielettömät opettajat. Halo Esa, aina löyti jos Esa vastasi puhelimeen. Näillä sanoen, mä olin sen Timo oli silloin siellä ja Timolla oli kanssa semmosia niin kuin tanssiliikkeitä diskossa, silloin oli disko. Että alta pois. Mutta siis se oli aivan uskomatonta aikaa. Mä muistan, että mä syksyn rökälehdin ihan täysin, koska mä olin vasta muuttanut Helsinkiin Oulusta ja se meni vähän niin kuin siinä. Mutta sitten taas keväällä mä pääsin suoraan Radiomafiaan, eli nykyiseen Yle X:ään harjoitteluun ja sinne töihin, niin me sovittiin, että mä oon sitten siellä on radiolla on aamu 6-12 ja sitten sen jälkeen tuon laajikseen ja sitten on yhdestä ilta 9 yleensä, niin sitten siellä jätteen kovasti töitä ja se meni oikein hyvin. Ja jäin sitten Radiomafiaan töihin, mutta sain käyttöä koulunkin ja se on huippupaikka. Siellä tapaa ihan mielettömiä tyyppejä. Mun luokkakaverit tällä hetkellä on liiketoimintajohtajia, radiotähtiä, TV-tähtiä, mitähän kaikkea siellä on, mutta siis ihania ihmisiä. Pitäkää hauskaa. Morjesta, morjesta. Mä oon Jere Hulttiin. Opiskelin Laajasalon opistossa viime lukuvuonna. Tällä hetkellä työskentelen koulusta saamillani opeilla MTV:llä urheilutoimittajana. Laajasalon opistosta mä sain ennen kaikkea eväitä journalistiseen työhön ja kirjoittamiseen. Mussa puhkesi sellainen tekstin luoja Laajiksessa. Hauska koulumuisto, jota pyydettiin, niin voisin heittää. Ehkä helmikuussa, kun oli talviolympialaiset, niin oli hienoa, miten Laajasalon opisto kunnioittaa suomalaista urheilumaailmaa ja lähes pysähtyi, kun Suomi pelasi jääkiekkoa. Tai ainakin minä pysähdyin aina opiskeluiltani seuraamaan lopulta kultaan päättynyttä lätkäturnausta. Oikein paljon onnea 115-vuotiaalle Laajasalon opistolle, toivoo Jere. Ja PS, älkää rajatko niissä kameratehtävissä teidän kuvaa tälleen, kun mä oon nyt rajannut tämän taulun. Moro! Joo, tässä on Vikini viimeinen Ville Galle. Muista katsoa Kaupunki TV, että se tulee suoraan Laajasalon opistosta. Boom! Katsokaa Kaupunki TV:tä. Kaupunki TV:ltä myös Formula tähti. Kaupunki TV!